Terve taas, UM Podcastin parissa ollaan. Nyt olisi 2-1 jaksoja. Ja mulla on täällä kehorakennuslajin parista tämmönen alan konkari vieraana jälleen. Niin kerropas vaikka kuka oot, jos ei ole tuttu kaveri siellä katsojalle. Matti Halonen on nimi ja Matti Guru Halonen on kanssa joku leimannut guruksi jossain vaiheessa. 90-luvulla tunnetaan silläkin nimellä, mutta joo, ja valmentaja, fitnessvalmentaja, kehorakennusvalmentaja. Kehorakennusliiton puheenjohtaja 9. vuotta, kun mä nyt sitten oon, ja siinä Kehorakennusliiton toiminnassa ollut mukana jo yli 30 vuotta hallituksessa, ja tässä nyt sitten olisi tarkoitus höpötellä ilmeisesti jotain reeniä ja kaiken näköistä, mitä nyt keksitäänkin. Jos lähdetään ihan siitä liikkeelle silleen, että miten sä oot niinku, minkälainen liikuntatausta sulla on nuorena? Oot sä miten päätynyt niinku yleensä salille ensinnäkin, että no, se on lähtenyt se kiinnostus? No se kiinnostus lähti varmaan siitä, kun vanhempi veli, se on mua 6 vuotta vanhempi, se treenaili kovasti. Ja, Joo. Ja sitten ne rakensi sitten sinne meidän taloyhtiön, asuttiin silloin Helsingissä Puotilassa, ja taloyhtiön pommisuoja rakensi sitten kuntosalin. Ihan hyvän semmoisen, kohtuu hyvän semmoisen, ja siellä oli penkit ja systeemit, ja me sitten pikkupoikana aina käytiin salaa siellä treenaamassa. Jotenkin se oli semmoinen esikuva, että aina niin kuin pienestä saakka ollut jo, hyvinkin nuoresta saakka, ihan jostain alakouluikäisestä saakka ollut selvää, että se treenaaminen on se juttu. Joo. Että me käytiin jo salaa vetämässä tämän penkkiä se 8-vuotiaana siellä 7 kilon tangolla. Ihan, se oli niin kuin, se lähti tosi aikaisin, että se varsinainen niin kuin määrätietoinen kehorakennustreeni alkoi, mistä mulla on ihan kirjanpitoa, kun mä oon semmoinen aika tarkka. Tarkka ollut aina kaikesta, kirjannut kaiken ylös, niin se oli, mulla on 14-vuotiaana alkoi, toukokuussa 75 alkoi, sieltä mulla on kirjanpitoa jo tallessa. Joo. Että ihan siitä lähti, että jonain päivänä kilpailan kehorakennuksessa, se oli niin päivän selvä. Tietysti esikuvana oli Arnoldit ja muut siihen aikaan. Niin. Niin kuin semmoisena idoleina. Muistatko sä, miten se lähti eteneen? Niin lähtikö se äkkiä tavallaan vastaan kuitenkin reeniin? No sanotaan niin, että silloin ei ole, se oli vähän erilaista aikaa, kun ei ollut tietoa, eikä ollut internettiä, eikä ollut mitään jenkkilehet ja jotain suomalaista lehteä, mikä silloin, mikähän se voimanosto, mikä hitto, kunto. Ja mikä, musta edes se lehden nimeä, Kunto ja Voima taisi olla siihen aikaan semmoinen lehti. Ei ollut mitään, Jorma Räty kirjoitti jonkun kirjan Heikki Salosen kanssa, sitä luettiin. Ja, et haettiin vain sitä tietoa ja sitten aloitin sen jollain tämmöisellä Vaderin 6 viikon, missä oli semmoisia julisteita. Ja sitten sen mukaan ruvettiin, siellä oli ohjeistukset ja Frangehan niitä silloin toi maahan ja sieltä ostettiin sitten ohjeistukset. Mm. Niiden mukaan lähdettiin treenaamaan, eihän sitä ollut sitä. Se on niin vaikea ajatella tänä päivänä, kun sitä tietoa ei oikeasti piti kaivaa, kun sitä ei ollut missään. Ei koko lajia tunnettu, ei ollut mitään kuntosaleja. Ei ollut kaupallisia kuntosaleja Suomessa yhtään. Mikä se niinku eka semmoinen niinku sali virallinen oli? Ensin me treenattiin tietysti, mä rakensin sitten koulun teknisen tunnella, rakensin sinne kaikki kyykytelineet ja kaiken maailman vehkeet sinne meidän pommisuojan salle. Siellä me treenattiin sitten 78 syksyllä, joo, 78 syksyllä sitten siirryin Jorma Räty ja Risto Koivuinen avasi tuonne ensimmäisen, se oli itse asiassa ensimmäinen kaupallinen sali Suomessa, Himansport Pasilassa, Helsingin Pasilassa, ja se oli sitten ihme, kun oli oikein tämmöinen niin kuin kunnon kuntosali, ja sinne sitten sain jonkun suosituksen, kun sinne pääsin suosituksella, kun se oli, sinne ei vaan menty näin, ja pääsin sinne, ja siellä sitten jatkettiin treeniä tosi kauan, ja sieltä on paljon tuttuja vieläkin niiltä ajoilta. Että siellä sitten treenasin 79 kisoihin, treenasin siellä. Oliko se niinku tavallaan ensimmäinen kilpailu, kun sä sitten menit? Mä olin 78 keväällä Turussa, oli tämmöiset kansalliset kilpailut. Mä olin silloin 17, niin mä olin ensimmäiset kilpailut. Niin sä oot ollut niin nuorisin. 17-vuotiaana olin lavalla. Miten se homma meni? Miten se dietti toteutettiin silloin? No silloin mä tietysti olin itse sen taas selvittänyt paljon. Luin silloin jo, opiskelin paljon ravinnosta ja justiin fysiologiasta ja kaikesta. Mä halusin tietää asioita jo nuoresta saakka, että tehdään asioita niin kuin oikein ja tavallaan niin kuin oikealla periaatteella. Eikä millään mutulla, niin totta kai lehtiä lukemalla, mutta sitten mä paljon opiskelin ja tein itse ne dietit silloin. Ja siellä oli siinä joku toistakymmentä kilpailijaa, siis silloin 78, mä muistan,
mä olin ihan ylivuosti nuorin siellä ja siellä oli vanhempiakin konkareita kilpailemassa. Sitten mä olin ihmeessä, niin kun nuori poika eka, vähän oli ihmeessä se eka kisa ja sitten tuli kysymään moni, että miten hitossa sä oot päässyt noin kireeksi? Että no ei mitään dieettiä, mä olin ihan no, dieettiä vaan pitänyt ja että se oli niin kuin silloin jo, että se oli niin kuin se tiukkuus, oli mitä se, mä vedin sen dieetin niin loppuun asti jo silloin. Mikä siinä oli tavallaan sit, kun sitä ei sillä lailla ollut tietoa saatavilla, niin mitä sä ajattelet, että mikä sut saa kireeksi? Mitä sä teit silloin? No se nyt ihan tarkka, mulla on kyllä kirjanpidossa siitä, mutta mä en ole 10 vuotta sitä katsellut, mutta niin. Siellä ihan oikealla periaatteella hiilareita rajoittamalla ja sitten tietysti lähtökohtaisesti se, että oltiin miinuksella, että oltiin negatiivisessa kaloritasapainossa, että se nyt oli se, ja sitten sillä vaan mentiin, ja ei silloin mitään tankkauksia eikä mitään semmoisia ollut, että sitä vaan niin kuin treenattiin ja mentiin, ja silloin treenattiin niin kuin ihan liikaa vielä, kun ei ollut siitä, niin katsottiin jotain Arnoldin double split 6 päivän 2 kertaa päivässä treeniä, ja silleen treenattiin, aamulla käytiin ennen koulua treenaamassa, ja koulun jälkeen toinen treeni ja 6 kertaa viikossa ja eikä ole tietoakaan mistä, että olisi mennyt jotenkin jumiin tai muuta. Joo, treenattiin ihan hulluna ja siellä kuntoon pääsi. Totta kai hölmöhän se silloin, kun ei ollut tietoa. Katso vaan ohjeita lehdistä ja Arnold, kun oli idoli, niin sen mukaan mentiin, kun sekin treenasi, niin mekin treenattiin. Ei toki ymmärretty, että silloin ehkä kaikki ei ole ihan samalla tavalla kuin itsellä oli systeemit, mutta mutta niin se vaan sillä sitä mentiin. Sitten tietysti tuli tietoa paljon, kun siirryttiin sinne. Tai siirryin sinne Himasportille treenaamaan, niin tietysti Jorma Räty ja Risto Koivunen, Jorma oli semmoinen mentori, paljon opetti asioita ja tuli järkevöity se treeni. Treenimäärät vähän varmaan kolmannekseen siitä, mitä oli itsekseen treenannut. Että silti treenattiin vielä nykystandardin mukaan aika paljon, mutta se oli ihan liikaa silloin aluksi. Mutta pääsi pään kireeksi. Ja siinä on varmaan kuitenkin se, että ehkä niin kuin kuitenkin tärkeintähän on nuorena opetella reenaamaan, no opetella, että silloin se kestää reeniä, kun sä et vielä osaa ottaa, tavallaan se lihas ei osaa ottaa tehoja. Ei tietenkään, samalla lailla, kun ei ole vielä hermotus kehittynyt ja muutenkin, niin, mutta se oli silleen, siitä se lähti sitten. Niin, mutta semmoisiahan ne oli 2-3 tunnin reenejä, kun nuorena tehtiin, se oli ihan kivaa. Ihan hullua, ja eikä sitä nyt ajatellut, että se olisi mitenkään liikaa. Päinvastoin, tämä on kivaa, ja nautti siitä. Ja niin, ei se tuntunut. Ei osannut ajatellakaan muuta. Nykyään tietysti on niin paljon tietoa ja lainausmerkeissä tietoa ja kaiken näköistä, ja sitten sitä pyöritellään ja ihmetellään, niin se menee monta kertaa jo sitten, niin kun se unohtuu se itse asia, se treenaaminen. Niin, se tavoite siinä. Tavoite siinä, että niin. Niinhän se on ehkä mun mielestä tuo on aika hyvä aihekin silleen miettiä, että kun kyllähän se nykyään, jos miettii vaikka kun itsekin ollut nuori ja varsinkin kun sä oot ollut niin kuin junnu, niin se, että se on lähdetty reenaamaan, niin sitä on reenattu paljon ja perusliikkeitä. Joo. Nykyään se on hyvin paljon semmoista, just kun on valikoima niin laaja laitteistossa, kyllä, niin se on semmoista, että kaikki se perusta jätetään jo hyvissä ajoin pois. Niin. Sanotaan, nykyään niin kuin jopa väitetään, että perusliikkeitä ei tarvita, mutta mitä sä oot siitä mieltä niin kuin perusteista, mitä tehdään? Se on ihan huvittava väitekin, että perusliikkeiden niin. Pohjalla pitäisi rakentaa kaikki. Niin, mutta sitähän se on nykyään. Että perusliikkeet rasittaa lihaksistoa kaikkein rajuiten ja antaa koimmat kasvuärsykkeet ja kokonaisvaltaisemmin. Ja niissä perusliikkeissä sen progression varmistaminen ja hakeminen ja määrätietoinen vieminen on koko harjoittelun perusta. Tämä on progressiivista painoharjoittelua, ei vaan heilumista salilla painojen kanssa. Niin, ja se niin kuin, että tämä pitäisi olla näin, mutta se tänä päivänä useinkaan ei ole sitä. Niin, ja sitten siitä on semmoisia koulukuntia, että tietty koulukunta tietoisesti ajattelee, että hyvää reeniä se edistymisen perusta on se, että se lihas tuhotaan, mutta tavallaan kyllä säkin olet enemmän selkeästi sillä kannalla, että just se progressio kuormissa ja hyvä eteneminen tavallaan, että kuormien pitää nousta ja tekniikat olla siistiä, no että se kehitys tulee. Se on nimenomaan se juttu, ja jos ajatellaan, että treenataan jotain siellä salilla, erilaisia liikkeitä tehdään hirveän määrä ja tosi kovaa, treenataan ihan älyttömän kovaa. Sitten taas seuraavalla kerralla treenataan ihan älyttömän kovaa ja taas seuraavalla kerralla älyttömän kovaa. Mutta jos se treeni on joka kerta yhtä älyttömän kovaa, että se treeni ei niinku kehity, se vaatimus ei, taso ei nouse, niin lihaksille ei mitään syytä kasvaa. Se selviytyy sillä lihasmassalla, mikä sillä on siitä kovasta, jumalattoman kovasta treenistä, se selviytyy vaikka maailman tappiin asti. Suomen salit on täynnä naisia ja miehiä, jotka on vuodesta toiseen samannäköisiä, vaikka treenaa kuinka älyttömän kovaa. Ja se on siitä, kun se lihas on tottunut siihen kovaan treeniin, ja kun se ei kovene, ei tule sitä, että haetaan, että pitäisi olla pikkusen kovempi kuin edellisellä kerralla, jotta se joutuu mukautumaan siihen kasvamalla. Sehän on koko harjoittelun perusta. Sitten taas pikkusen kovempi, ja taas kehitytään. Niin, jos tätä ei tule, tätä progressioa, niin
Ei se ei tapahdu kehitystä optimaalisesti. Ja se on kaikessa urheilussa, että se suorituksen pitää jollakin määrityksellä niin kuin edetä kyllä, ja parantua. Kyllä. Ja välillähän se myös tarkoittaa, että välillä kevennetään ja sitten taas lähdetään totta nousemaan. Kai, totta kai pitää. Sitten taas, se on selvää, että pitää tietysti palautella hermostoja, hormonallista järjestelmää, kaikki se on semmoista ryhmittämistä, mutta se progressio on siellä oltava pohjalla. Ja totta kai siihen tarvitaan volyymitreeniä ja pumppaamista lisäksi, että se on niin kuin, saadaan täydeltä laidalta sitä kehitystä aktivoitua, mutta jos ei sitä progressio siellä ole pohjalla, niin kyllä niin kuin, jätetään iso osa pois sitä kehityspotentiaalista. Se on ihan selvä asia. Se on kuitenkin se semmoinen, millä ne niin kuin kovimmat fysiikatkin on rakennettu, niin kyllä siellä aina on pohjalla se, että myös ne paksunnäköiset fysiikat on vahvoja aina perusliikkeessä. Kyllä. Ja ne, se on niin kuin semmoista rajunnäköistä. Se on niin kuin teknisesti tietysti hyvää se reeni, mutta on se myös semmoista, niin kuin, että uskalletaan vähän ronskistikin tehdä sit, kun siinä on no, se niin kuin kun osataan jo tehdä liike niin, että se niin menee kohdeliaksi. Että on se tietysti aina lähtökohtana se, että kohdelias väsytetään kyllä maksimaalisesti eikä käytetä apuliaksia, mutta se, kun osataan jo treenata ja on kokemusta treenistä, niin pystytään siinä tekemään sitä vähän niin kuin kovemmallakin semmoisella, vähän niin kuin, ei nyt rytkyttämällä, mutta kuitenkin voidaan ottaa vähän vapaammin sitä liikettä, niin kun osataan ottaa lihaksella. Niin, semmoista momentumia on niin kuin turvallinen ottaa, se on niin kuin, mutta sitten taas, jos miettii, että aloittelijan näkökulmasta, niin sitten se on vaarallista. Kun joo, ei, se, ei tietenkään. Se on puhutaan nyt ihan jo toista. Kyllä. Miten se sun tavallaan lähti se homma eteneen lajisuhteessa? 7-8 oot käynyt ekaa kerran ja 7-9 kisoissa. Miten se meni siinä ne ekaa kisaat? Niin miten se, kun sä sanoit, että siitä kysyy, että hyvä kunto, niin miten se seuraaviin lähti se kehitys eteneen? Ja miten sitten sitten, no silloinhan tietysti 17-vuotiaana ei hirveästi sitä painoa ollut, varsinkin kun vedettiin niin tiukas kuin vedettiin ja treenattiin 12 kertaa punttia viikossa. Niin paino oli jotain alle 70 silloin tietenkin. Mutta sitten tietysti seuraavana vuonna oltiin jo sitten 10 kiloa painavampia, kun se harjoittelu järkevöityi, eli palauduttiinkin kunnolla ja saatiin niinku sitä lihasta lisää. Ja sitten seuraavana keväänä 78 oli jo sitten, eikö 79 oli jo, taas siellä taisi olla Turku, taisi olla taas Turku. Niin. Niin siellä sitten voitin sen kansallisen oman sarjan juniorisarjan. Hokkasen Jussi oli silloin kakkonen. Sitten Helsingissä me oli revanssi, Jussi voitti Helsingissä, mä olin kakkosena. Mutta siitä lähdettiin sitten tekemään hommia niin kuin fiksummin tietenkin, kun rupesi luemaan sitä paremmin sitä tietoa. Treenaamisesta nimenomaan. Ravinto oli kyllä aika hyvin jo, kyllä mä olin sitä niin kaivellut ja hakenut ja opiskellut jo silloin, että se oli aika hyvin. Treenaaminen järkevöity niin kuin radikaalisti, kun tuli Jorma Räty ja Koivusen Risto sitten neuvomaan. Ja muut tietysti, ketä siellä oli kilpailijoita siellä salilla, siellä oli kaikki kilpailijat niin tietenkin. Kun ei ollut muita, se oli ainoa, vaikea nykypäivänä ajatella, että se oli ainut kaupallinen sali koko Suomessa. Ensimmäinen ja ainut. Okay. Seuraava taisi olla Tampereelle, tuli Nyholmin Jussi laittoi sitten pari vuotta myöhemmin. Mutta ei ollut kuntosaleja. Eikö se ollut just ei ollut ollenkaan. Eikö se silloin ollut, kun Räty just oli niin kuin kovimmillaan? Joo, Räty voitti vuonna 80 maailmanmestaruuden, että se oli sitten just sitä aikaa. Siinä on ollut motivaattori. Joo, kyllä. Siinä oli kyllä semmoinen motivaattori. Että Jorma muutenkin auttoi paljon. Nuori poika oli silloin vei monta kertaa treenin jälkeen illalla kotiin ja asui Keravalla, Jorma silloin, ja se vei mut sinne Puotila Itä-Helsinkiin matkalla. Ja se auttoi paljon. Se oli tärkeä mentori itsellä, Räty Jorma. Mutta tuossa on just hyvä, muualtakin kuullut siitä, just, että se on niinku ollut semmoinen hyvä ukko tavallaan todella, tuohon lajiin tuomaan semmoista. Ja just nimenomaan miten mentoroi niinku nuoria tuohon, niin siitä saa se hyvää lähestymistä vaan tuohon, että opettaa oikeita tietoa. Just nimenomaan, että just sieltä lähti jo kaikki ne tärkeät opit treenaamisesta, perusliikkeiden merkitys. Että siellä on kyykyt, penkit ja mavet ja siellä on, niinku, että rakennetaan sille oikealle pohjalle se homma ja minkä takia. Ja kyllä se paljon se treenaamista toisi paljon toi tietoa. Mitä se niin kuin muutti siinä sun reenaamisessa? No just se, että ei treenattu 2 kertaa päivässä, 6 kertaa viikossa, että vaan treenattiin niin kuin kerran päivässä. Että se nyt oli suurin ero tietenkin. Ja sitten, että oliko se sitten 5 vai 6 kertaa viikossa. Taisi olla kuitenkin vielä 6 kertaa viikossa treeniä, mutta kuitenkin se puoleen väheni jo sillä, että ei ollut enää aamu- ja iltatreenejä, jotka kesti jokainen 1,5 tuntia kappale, vaan se väheni, se treenin määrä väheni radikaalisti, todella radikaalisti, alle puoleen siitä, mitä se oli ollut. Ja minkä tietysti mahdollisesti sen palautumisen ja vastaamisen niin treenijärsykkeisiin, mitä se treeni antoi. Oliko se silloin, että tehtiin paristin viikossa lihasryhmää? Joo, paristin viikossa. Se oli 3-jakona ohjelma yleensä, missä käytiin kolmessa treenistä keho läpi ja sitten taas uudestaan. Niin, että se niin kuin tavallaan paristin viikon aikana suunnilleen? Joo, 2 kertaa treenattiin lihasta siihen aikaan.
niin kuin melkein kaikki treenasi sillä tavalla, että 2 kertaa viikossa tuli lihas. Nykyäänhän se on niin kuin kehorakentajapuolella ja varsinkin pro-puolella paljon muuttunut siihen, että kerran viikossa isommalla. No se on tietysti se, että se on sitten edelleenkin vaan niin kuin enempi päästy siihen. Silloinkin treenattiin vielä, sekin oli vielä niin kuin liikaa. Sitten taas kun itsekin siitä sitten vähenteli niitä treeni ärsykkeitä tai sitä frekvenssiä harvemmaksi, niin taas tuli enemmän kehitystä, että ei vielä ihan ollut, mutta ainakin treenattiin riittävästi, sanotaan niin. Joo, se oli niin kuin koko ajan väheni ja väheni se treenimäärä. Sitten tietysti kun tuli tämmöiset Mike Mentzerit ja muut, jotka toi toisennäköisiä näkemyksiä, että ensimmäinen tämmöinen heavy duty systeemi, se meni sitten niin kuin toiseen ääripäähän, että treenattiin vaan 3 viikossa ja kerran viikossa oli ihan se muutama sarja. Muutama sarja per lihasryhmä, se oli se toinen, ja se pisti niin kuin ajattelemaan, että jostain sieltä välimaastosta löytyy se oikea. Niin kyllä. Oikea juttu, ja mikä kellekin sopii, tietysti sitä sitten haettiin ja kokeiltiin. Totta kai kaikki mahdolliset treenisysteemit on varmaan tässä elämässä tullut kokeiltua, mitä on olemassa. Että, niin, ja kun... Etkä nähnyt, miten ne vastaa omaan kehoon, ja miten sitten nähnyt, miten mikäkin vastaa myös muiden kehoihin. Se on totta. Ja sitten kun se on kuitenkin se jännä totuus, mitä tuntuu, että moni, tai melkein kaikki sivuuttaa, että kaikki reenijaot ja systeemit ja jossakin määrin toimii, mutta jossakin tilanteessa joku toimii paremmin ja se kokonaisuus on se ratkaisija. Kokonaisuus ratkaisee aina ja, miten, ja sitten niin kuin sanot, on yksilöllisiä eroja paljon, että miten kenenkin keho mihinkin vastaa. Kyllä. Liassolujakamat, kaikki vaikuttaa, hormonitaiset, genetiikat, kaikki. Siinä on niin paljon muuttujia, että ei ole olemassa yhtä ainoata oikeaa tapaa treenata. Kyllä. Se on ihan selvä asia, mutta sitten niistä varjoidaan sitten kellekin sopiva. Mutta se mikä on tietysti yhdistävä tekijä ainakin omasta mielestä just on se, että kun mitä enemmän edistytään reenissä, niin sitä rajallisempi se reenikohtainen niin kuin volyymi mun mielestä kovaa tehessä pitäisi olla. Eli mieluummin tehdään usein ja vähän kuin se, että tosi paljon kerrallaan just koitetaan vaan niin kuin hakata se liha jotenkin ihan aina tuhottua. Niin, se aika matalalla volyymillahan moni tekee tuntuskella on niin kuin varsinkin kuin isompi lihasmassa, että siinä aina vaan volyymi laskee. Se on myös, miten se lihasmassa määrä tietysti määrittelee. Sitten myöskin se, että miten se ottaa vastaan. Että joku, joka on treenannut 2 vuotta, saa 3 sarjasta irti väsytettyä sitä lihasta yhtä paljon kuin semmoinen, kun on 12 vuotta treenannut, saa 1 sarjasta. Se että, se täytyy myös muistaa, että se treenitausta vaikuttaa, kuinka se on hermottunut se lihas, miten se ottaa sen ärsykkeen vastaan. Nämä tietysti täytyy huomioida, ja nämähän muuttuu sitten, kun vuodet menee eteenpäin, kun vie sitä treeni, omaa treeniänsä eteenpäin, niin ei voi mennä sillä samalla kaavalla, vaan se pitää sen mukautuneen kehon mukaan suunnitella myös sitten tietysti ohjelmat. Niin ja sitä mukaanhan sitten myös ravinnon, se vaste kehossa. Totta kai, kaikki muuttuu koko ajan, sen kun se kehittyy, tulee lisää lihasta. Niin. Tai ainakin toivon mukaan tulee lisää lihasta. Niin. Kyllähän se, ja siinäkin on niin valtavia geneettisiä eroja, että miten ihmiset vastaa reeniä, ravintoa. Todella paljon. Miten se, jotkut on vaan geneettisesti oikeasti aika eliittiä siihen, että se vaste on, vaikka ne kyllä on monia, ketkä reenaa vähän päin mönkää, syö päin mönkää, mutta ne on aika kovassa. Joo, kun siinä on joillakin on vaan niin kuin se genetiikka niin puolellaan, että lihas vastaa treeniin, vaikka se olisi vähän sinne päinkin, niin vastaa tosi hyvin. Ja se on se tietysti se suurin määrittävä tekijä siinä, että kuinka pitkälle näissä bodylajeissa pääsee, että genetiikka on kuitenkin se ratkaisevin tekijä, siitä nyt ei pääse yli eikä ympäri, että niin. Jos ei se lihas vastaa siihen treeniin, niin kuin geneettisesti ei ole lahjakas tähän lajiin, niin ei kyllä maailmanmestaria eikä suomenmestaria koskaan tule, se on ihan päivänselvä. Kyllä, että sitten se enemmän niin kuin todennäköisesti tulee ottamaan pois elämästä ja elämänlaadusta kuin antamaan niin, se, että se saa tehtyä järkevästikin sitten, kun siihen on pohja ja genetiikka hyvä. Toki tietysti sitten sen genetiikan, sekin on vähän semmoinen kaksiteräinen miekka, että monet sitten sen genetiikan taakse piiloutuu tietyllä tavalla. Mulla on nyt aina huono genetiikka, että ei tässä hyödytä. Ei ole oikein koskaan yritettykään treenata tosissaan. Ei oikein tiedetä, että onko sitä huonoa genetiikkaa vai onko se hyvää genetiikkaa. Että, kyllä. Että kun ei heti ensimmäisen puolen vuoden aikana kasva 10 kiloa lihas, niin sitten ajatellaan, että on huono genetiikka. Eihän se nyt niin mene. Että sanotaan näin, että jos siellä on joku, joka saa geneettisesti lahjakas, saa sen 6-8 kiloa vuodessa ja joku toinen saa 1,5 kiloa vuodessa, mutta useinkin käy niin, että se geneettisesti lahjakas, kun se tulee niin helposti, niin se jää parin vuoden kehityskaaren jälkeen paikalleen, kun ei osaa haastaa itsensä, kun kaikki on tullut niin helposti. Ja sitten tämä toinen, joka kehittyy sen 1,5 kiloa vuodessa, niin kehittyykin 10 vuodessa 15 kiloa ja menee ohi sitä geneettisesti lahjakkaasta, koska se haluu tehdä ja joutuu koko ajan panostamaan treeniin, ruokavalioon, kaikkea tehdään ja mennään. Niin useinkin käy näin, että mennään sitten ohikin siitä
niistä superlahjakkaista, jotka sitten ei kauheasti tarvitse panostaa siihen hommaan. Ei ne osaa hakea sitä uutta leveliä sen tekemiseen enää, monta kertaa näin. Niin, kyllähän siinä paljon tulee se, että se pitkäjänteisyys ajaa se ohi semmoisen niin kuin päättömän kyllä, tekemisen ohi. Kyllä, se vaan siinä niin kuin viime kädessä aina ajaa ohi, jos vaan on riittävän pitkäjänteinen. Se voi vielä 10 vuotta, se on 15 vuotta, mutta niin. Kyllä se vaan sieltä tullaan sitten ja mennään. Että ei sen taakse kannata piiloutua, eikä jos ei sitä koskaan oikein haastanut sitä omaa kehoa kunnolla tekemällä, eikä mieti mitään geneettisiä juttuja, vaan treenaa niin paljon ja kovaa kuin pystyy ja niin järkevästi ja syö hyvin ja katsoo paljon sitä lihasta tulee. Jos sitä tulee vaikka kilo 2 vuodessa, niin sehän on hyvä. No, sitten on. Sillä mennään eteenpäin. 10 vuoden kuluttua 15-20 kiloa lisää. Se on sen kummempaa. Niin, se on jo todella kova sitten. Että se on, ei, jokaisella on oma genetiikka. Sitä me ei voida muuttaa, mutta me voidaan päättää se, mitä me oman genetiikan sallimissa puitteissa tehdään. Kyllä. Se on se juttu. Niin, että se päähän se iso rajoite on monella. Ja sit se, tavallaan sit, kun sä tiedostat sen, että se vaatii aikaa, niin siihen se monella tyssää se homma. Ja no niin. Reenissä. Ja sitten kun saatetaan just katsoa, on tehnyt kauan töitä tai hyvä geneettinen yksilö, niin katsotaan, että hyvässä kunnossa, että mä haluan tohon ja sitten lähdetään innokkaasti siihen, mutta sitten se jatkuvuus jää siitä pois, kun tajutaan, että hetkinen, että hän joutuukin sitoutumaan. Niin, pitkäksi aikaa, niin, jos haluaa se päästä sinne, minne niin, haluaisi. Että se on kuitenkin, jos sä mietit silleen 15-20 kiloa teet vaikka 10-15 vuodessa, mikä on ihan mun mielestä realistinen, jos miettii, niin jokaiselle, kun lähdet tekemään niin kuin ajan kanssa sitä kudosta, samaa miten sen toteuttaa, jos se järkevästi tekee, niin se vaan, että kuinka moni sitten miettii, että no joo, no 15 vuoden päästä mulla on kovaa fysiikkaa. Niin. Mutta sitten se pitää omaksua siihen elämään osaksi. Sehän on elämäntapahan. Jos sitä tehdään niin kunnolla, niin kyllä sen pitää olla tietyllä tavalla elämäntapa. 24-7 tehdään, nukutaan hyvin, syödään hyvin, treenataan fiksusti. Niin. Ja sitten totta kai sen ympärillä on muu elämä, eihän se sitä pois vie. Kyllä, ei se tavallaan rajoita sitä. Ei rajoita loppujen lopuksi oikeastaan mitään, kun sen saa sisällytettyä siihen niin kuin elämäntavaksensa sen treenaamisen. Eihän niin. Se vie aikaa loppujen lopuksi. Jokainen kuitenkin syö ruokaa ja ei se vie aikaa sen enempää kuin kellään treenaamattomallakaan. Ja treenaamiseen menee se 1,5 tuntia, mitä nyt menee. Ja niin. Ei se sen kummempaa, että se on ihan äkkiä mennään ja kuvitella, että jotenkin vaatisi hirveän paljon, mutta ei nyt ajallisesti vaadi. Totta kai se vaatii tiettyjä valintoja ja priorisointia. Mm. Ei voida roikkua joka viikonloppu kapakassa ja omassa viinaa, kun se on sitten omia valintoja. Jos haluaa näissä lajeissa kehittyä, niin sitten mietitään, mitkä on itselle tärkeitä asioita. Niin, että kysehän onko se pilettäminen vai onko se sitten se treenaaminen, niin se on sitten oma valinta. Niin, ja sitten se semmoisen rentoutumisen ja lomailun ja urheiluun panostamiseen ja työhön panostamiseen, niin se balanssi pitäisi jokaisen löytää itselle sopivaksi, että se on kuitenkin se pitkäjänteisyys, se tulee sitä kautta. Joo, nimenomaan. Että silloinhan ei ole enää kyse genetiikasta, vaan siitä, että se on päätöksistä, että sä teet hyvän tai huonon päätöksen. Joo, ja sehän on sun käsissä eikä geeniä. Niin, no se on ihan nimenomaan näin. Että ruokavalinnoissa siitä jätät sä väsyneenä aina välistä, etit sä niinku tekosyyn, jotta tekee. Joo. Miten sun mielestä? Päivittäistä valinnoista se on kiinni aina, miten niinku mietitään. Ja kyllä. Päähän siinä on ison tärkein instrumentti tässä lajissa. Niin, se on kaikessa varmasti, kun se varsinkin tuommoinen, kun se vie aikaa. Miten sun mielestä, niin jos mietitään, että niin kovimmat fysiikat on rakennettu Suomessa yleisesti, silleen, jos sä mietit tietysti niin savolaisen makeet, ja nämä varmaan ekana tulee mieleen, mutta sä oot senkin kanssa niin yhteistyötä tehnyt. Joo, se oli mulla silloin 97, mä olin ravintovalmennuksessa silloin, kun se oli kovimmillaan. Ja sen jälkeenkin vielä ihan siihen uran lopettamiseen asti, mutta se oli se 97, hän oli se läpimurto, joka oli todella kova se kunto silloin. Mun mielestä kovempi kuin Kolemani oli silloin Marko, mutta se tietysti siihen aikaan uusien ammattilaisten menestyminen oli vähän hankalampaa. Piti aina ansaita tavallaan kannuksensa. Ja kyllä se oli tosi, tosi kova, mutta se on siis kaikkihan on, kyllä kaikki kovat fysiikat on silloin, kun sinne niin kuin tuonne ammattilaisiksi mennään, niin kyllä se niin kuin perustekemisillä on tehty se homma. Että niin. Ei sinne mennä millään niin kuin semmoisella höpö summamutikkaisella tekemisellä, vaan kovalla perustreenaamisella ja niin. Tarkalla syömisellä ja vuosikausien työllä ja pala palalta progressisesti ylöspäin nousemalla ja vuodessa toiseen kehittymällä. Se on pitkä prosessi. Kyllä. Et se on valtavan pitkä prosessi, että ei se jollain vielä vähän vähemmän aikaa, jollain vielä pidemmän aikaa, mutta pitkä se joka tapauksessa kaikilla on. Se on ihan selvä asia. Niin. Että itsekin kun on lukemattomia ihmisiä vienyt sinne Suomeen ja maailman huipulle, niin nekillä se on se
päättäväisyys ja se halu ja polte ja kyky tehdä asioita vuodesta toiseen. Niin. Vuodesta toiseen sillä hyvällä tasolla, niin ne sitten menee pitkälle. Kyllä. Et ne, ketkä jo alusta saakka siinä vähän miettii, että kun joutuu siitä luopumaan ja on tätä ja hakee kompromissi, hakee kaikkia tekosyitä, niin ei sellaisella asenteella koskaan pääse edes Suomen huipulla, puhumattakaan maailman huipulla. Niin ei sitä niin kuin pakottamalla voi tehdä, että jos se ei, tulee silleen ei, sydämestä se homma. Se täytyy tulla niin sydämestä, pitää nauttia siitä tekemisestä. Vaikka kuinka kliseeltä kuulostaa, niin se matka pitäisi olla se juttu, ei se kisa. Niin. Itsellä kyllä aina vaan semmoinen jonkinnäköinen mittari se kisa siellä, niin kuin tämmöinen kirsikä kakun päällä, että se niin kuin nähti, että ollaanko kehitytty, että on niin kuin selkeä mittari, että missä mennään, mutta kyllä se treenaaminen ja se elämäntapa kaiken kaikkiaan oli se juttu, niin, mistä nautti. Niin enemmän se tavallaan, että asetetaan. Ei sitä muuten kukaan jaksa se tehdä vuodesta vuosikymmenestä toiseen. No se on vähän sama, kun sä tekisit työtä vaan, että sä otat eläkettä. Tai niin, sä, niin. No niin, valitettavasti moni tietysti no, joutuu se tekemään. Se on itse asiassa aika, niin sanotusti niin tavallaan, että moni ihan ajattelee, että tässä on vaikka eläkepäivät, että vielä kärvistelee, vaan se, että se pitäisi kuitenkin olla semmoista mielekästä se kyllä matkakin sinne. Kyllä, ja kyllä se pitäisi se oma elämä rakentaa. Jos ei tämä laji tunnu siltä, että tästä nauttii, niin kannattaa miettiä joku muu laji. Kyllä, niitä löytyy. Ei tässä elämässä kannattaisi kauheasti tehdä semmoisia asioita, mistä ei tykkää. Että niin. Ei ole pakko, se on omia valintoja. Niin se on aika rajallinen kuitenkin se aika, että niin, sä pakotat niin, sen vaan, se loppuu, haluat, niin haluat olla kovassa kunnossa vaan ja sä pakotat sen, niin ei se jatkuvuus tule. Miten sä, niin kun sä rupeat Markon kanssakin tekemään töitä savolaisen, niin miten se tavallaan sä rupeat huomaamaan, missä vaiheessa sä itse rupeat seuraamaan semmoinen potentiaalinen ukko? Itse asiassa niin mähän olin varmaan niitä, no en tiedä onko ensimmäisiä, mutta mä muistan kun vuonna, nyt täytyy oikein miettiä, olisiko ollut 92, Marko oli, se oli nuorten kisossa, oli ensin SM, nuorten SM 92, joo, ja 9, sitten se oli, Turussa oli SM-karsinnat, joo. 92, ja se oli 90 Marko silloin siellä, ja oliko silloin 18, joo, ja mä katsoin siellä lainissa, en muista, olin tuomarina, tai silloin olinhan mä tuomarina, silloin mä olin kaikissa kisossa tuomarina, niin tuomarina siellä kisossa, ja pistin merkille, että toi kaveri kyllä, se jäi seitsemänneksi siinä kisassa, mutta pistin merkille, että nyt on kaverilla potentiaalia, se vaan näkee, mä olin jo oppinut näkemään, että kenellä on niin kuin potentiaalia päästä tosi pitkälle, niin kuin rakenteen ja lihasrakenteen ja lihasmuodon ja kaiken perusteella, ja se ei päässyt finaaliin siinä, ja sitten tietysti lähti sieltä menemään. Niin mä hain sen kisan jälkeen Markon sitten takahuoneesta ja mä saan sanottua sieltä, että panosta nyt, tämä on kyllä sun laji, että tähän lajiin kannattaa panostaa, nuori kunni 18. Että tämä on sitten ihmeessä Markokin, että miten hän ei päässyt finaaliin, mutta ei siitä ole kysymys, vaan kyseessä on potentiaalista. Kyllä. Seuraavana vuonna 19-vuotiaana Suomen yleisen sarjan, raskaan sarjan Suomen mestaruuden. Että kannatti panostaa, että siinä vaan näki, että taas puhutaan sitä genetiikasta, Marko oli genetiikka kohdallaan, sen näki, niitä on muutamia, mä oon tässä nähnyt Suomessa yhden käden sormissa laskettavissa semmoisia vastaavia, joista sitten ei kuulu välttämättä mitään sitten. Niin, ketkä semmoisia Suomessa on, kenen kanssa sä oot vaikka tehnyt yhteistyötä, ketkä on semmoisia niin kuin miettinyt, kun tavallaan kyllähän joissakin fysiikoissakin tulee se, kun katsoo silleen, että aika rajun näköinen, että tavallaan ne, ketkä tulee niin kuin itsellä mieleen, että vaikka ketä on kilpailut tai tietysti kenen kanssa vaikka tiiviisti yhdessä ollut tekemissä. Niin. No sanotaan niin, että näistä semmoisia ihan niin kuin tällaisia, joilla niin kuin olisi mahdollisuuksia pärjätä niin ammattilaisissa, niin niitä ei juuri ihan kauheasti ole. Että, kyllä. Että sanotaan, että Markollekin mä sanoin silloin aikana, että sä voit jonain päivänä, jos sä tähän hommaan, niin kun se oli jo 97 kisan jälkeen, että oikeasti nyt panostetaan ja tehdään hommia määrätietoisesti hyvin, niin voit voittaa jonain päivänä Mr. Olympia. Ja sitä on aika, sitä en ole kyllä kellekään mulle voinut koskaan sanoa, että niin kuin rehellisesti. Ja siinä olisi ollut niin kuin potentiaalia, mutta kaikki ei mene ihan niin kuin Strömsössä aina, mutta niin kuitenkin, niin niin ei semmoisia ihan niin lahjakkaita kyllä muita. Muita on, että se on vähän tullut niin kuin Markolle ja mitä JP:lläkin puhui, niin vähän just sit siinä on ruvennut tulee tavallaan vaikuttavaa muuta prakaa, että loukkaantumista. Joo, joo, ja kaiken näköistä sitten tulee, mutta se elämähän menee miten menee, mutta mutta niin kuin ei niitä hirveästi semmoisia. No tietysti yksi mikä tästä ihan lähimenneisyydestä, kyllä toi Suonsivun Markko kyllä tietysti on semmoinen
paksu ukko. Niin, ja kun se voitti sen overallin, niin ei siinäkään kaikki mennyt ihan tekemisessä vieläkään niin kuin optimaalisesti. Ei ihan tehty kaikkea niin, niin pieteetillä kuin voi tehdä, ja silti voitti overallin. Et siinä olisi kyllä sellainen kaveri, joka pärjäisi ammattilaisessa varmasti, kun veisi tekemisen vielä niin kuin 24-7 korkeammalla levelillä. Niin. Niin, siinä on, siinä on potentiaali, siinä on raami, ja siinä voi lyödä 10 kiloa helposti lisää lihaa ylikin, ja vieläkin kestää rakenne. Minkäs mittainen kaveri se on? Eikö se ole pitkä kaveri? Ei se kauhean pitkä kaveri ole. Mä en muista. Okay. Ei se mikään kauhean pitkä ole. Oliko se, että se taisi olla joku palomies vai mikä? Siinä on kuitenkin sitten sillä lailla kuormittava ammattitausta. Totta kai, mutta eikä sitä tekee, kukaankin mitä tekee, mutta kyllä. Jos kysyt semmoista fysiikoista, niin siinä olisi semmoinen, missä nyt olisi niin kuin ammattilaisenkin menestymismahdollisuutta, niin kuin jos vaan niin kuin haluaisi. Niin, kyllä. Ei kaikki halua, eikä tarvitse haluta, eihän siitä ole kysymys, mutta niin kuin, ei niitä oikein hirveästi muita kyllä ole. Niin, Suomessa aika vähän noussut semmoisia oikeasti niin kuin superkovia, niin. Mutta se on kuitenkin aika kovaa silleen, jos niin kuin tavallaan Suomen mestarista pystyy poimimaan kuitenkin savolaisenkin lisäksi, silleen, siinä voisi olla semmoinen tavallaan. Kyllä. Mitenhän se reenailee nykyään se sitten, se, tiedätkö siitä, onko se enää, ei ole kilpailu vähän aikaa. Ei ole kilpailu sen jälkeen, joo, että kai se kyllä treenaa mun käsittääkseni ihan hyvin, mutta en enempää tiedä yhtään. Joo, niin oliko se valmennus? Oli mulla valmennuksessa, joo, silloin, niin silloin, oli, joo. Silloin kun sä voit showroolin. Miten Suomen päässä tälleen, kun miettii, niin jos miettii sitä sun kilpailija-aikaa vaikka, niin ketkä oli niitä sun mielestä semmoisia sen ajan semmoisia niin kuin kisoihinkin miettii teihin. No tietysti mun kilpailu on niin pitkä, 30 vuotta, että niin siinä aikana, aikana on ollut paljon kilpailijoita ja monta sukupolvekin mennyt siinä välissä, mutta tota, kuitenkin sanotaan näin, että siellä tietysti alkuvaiheessa oli Keräsen Peetteri, oli silloin, voitti raskaan sarjan monta kertaa ja oli, mäkin oli silloin nuorena poikana 79 S, missä olin Peten kanssa samassa lainissa. Joo. Mutta tota, olihan siellä paljon semmoisia kovia, Leino Jari, ja olihan siellä kovia ukkoja, niin kuin, totta kai kaikki nämä Herrasen veljekset. Ja onhan siellä vaikka ketä, ei niitä voinut luettelemaan, niitä on tullut niin valtava määrä. Että, on käynyt vuosikymmeniä. Niin, vuosikymmeniä siinä aikana on niin paljon kaikkia kuin Hokkasen Jussit ja kaikki, ketä sitten niin kuin, ja on paljon kovia kavereita, jotka siinä on ollut ja tullut ja mennyt. Minkälaisia niitä kisareissoja, kun puhuttiin, sä sanoit, että löysit niitä kuvia, niin sä voit vaikka heittää mulle niitä jälkikäteen, niin mä voin heitellä tähän meidän keskelle, näkyy niitä vaikka jossain. Mm. Niin, sä sanoit siitä, kun JP:nkin kanssa puhuttiin siitä reissusta, että joo, se Guamin MM-reissu, joo. Niin, että sä olit siellä messissä kanssa. Ja joo, se oli. Minkälainen reissu? Se oli hyvä reissu, se oli kyllä kaikkia aikoja, kyllä varmaan upein. Mähän on tietysti, jos mä en ole itse ollut kilpailemassa EM:istä, MM:istä, niin sitten mä oon lähes joka reissussa ollut delegaattina, liiton delegaattina mukana. Niin, mukana. Että kun mä oon ollut hallituksessa, yli 30 vuotta, joo, niin olin sitten tietysti kisareissulla mukana huoltamassa ja hoitamassa hommat, että kaikki toimii. Ja tota, niin. Niitä reissuja on tehty ympäri maailmaa, on kyllä nähnyt paljon paikkoja. Mutta se 95 Guamiin, niin se on varmaan yksi, eikä varmaan, vaan on kyllä hienoin maailmanmestaruuskisareissu, mitä on. Meillä oli viishenkinen joukkue ja joo. Ja me oli semmoinen suunnitelma sitten, KP oli mukana ja tota noin, niin minä ja KP oltiin niin kuin liiton puolesta siellä ja KP oli järjestänyt. Sitten me oltiin tuolla Venisen, kun se oli, Guamihan on tuolla Tyynessä valtameressä tosi kaukana, eli Los Angelesista kun lennetään 6 tuntia Havaille, niin siitä on vielä 8 tunnin lento Guamiin kohti merta. Eli se on viimeinen Jenkkien laivastotukikohta siellä keskellä Tyyntä valtamerta, niin siellä oli se kisa, niin me oltiin ensin, että jotta tämä ei kävisi liian rankaksi tämä reissu kilpailijalle, niin me oltiin viikko, muistaakseni viikko, joo, me oltiin viikon verran, tai me oltiin 5-6 päivää, vaikka viikko, niin Venisen Goldsilla treenattiin ensin se viimeinen viikko. Joo. Oltiin siellä viikko Los Angelesissa, ja siellä oli, KP oli järjestänyt Flexin kuvaukset meille, ja mulla on se lehtikin jossain, en kyllä tiedä missä, mutta jossain varastossa, joo, mutta me oltiin, monen sivun juttu tehtiin Suomen Universe, Mr. Universe-joukkoista Flexiin ja kaikki oltiin niissä kuvauksissa silloin ja treenattiin ne viimeiset treenit siellä ja sitten lennettiin sinne Havaijin kautta sinne Guamiin ja se oli kyllä uskomattoman hienosti. Siellä oli Seraton siellä merenrannalla, oli paikan hieno hotelli. Kisan pääsponsoreina oli ESPN, tämä
kanava, urheilukanava, Jenkkien suuri urheilukanava ja Miller tämmöinen olutmerkki tosi oli iso. Pääsponsoreina, niin siellä oli rahaa käytetty paljon ja oikein puitteet oli aivan uskomattoman hienot. Että. Joo. Ja me oltiin siellä, muistan me oltiin JP, Pulkkisen JP:n kanssa, oltiin se viikko samassa huoneessa se siellä Los Angelesissa ennen sitä reissua, niin siellä varmaan 8-12 tuntia päivässä puhuttiin ravinnosta ja kaiken näköistä asioista. Meillä oli mielenkiintoiset keskustelut. Ja tämän kisan jälkeen sitten JP tuli mulle valmennukseen, sitten, kun hän siirtyi ammattilaiseksi. Niin joo. Tehtiin sitten yhteistyötä siinä, että ilmeisesti vakuuttui sitten osaamista sillä reissulla, että niin. Kun juteltiin paljon, niin paljon niin. Ravinnosta ja, tota, ja, kanssa ja treenaamista ja kaikista. Sulavaa, niin. Ja kaikki tämmöinen pelasi hyvin. Että JP kanssa oli kiva. Kiva, tota noin, kiva reissu oli. Ja me oltiin samassa sarjassa kilpailtiin ja JP saa pronssia sieltä. Ja joo. Musta JP siinä sun podcastissa kertoi, että paljon siellä oli kilpailtu. Siellä oli tosi paljon 90-kin. Mä olin samassa sarjassa JP:n kanssa, niin minäkin pääsin sentään semifinaaleihin siinä kisassa, joo. Koska siellä oli kuitenkin ihan tolkuton määrä kisaajia. Siis eikö se ollut kymmeniä ihan? Kymmeniä, joo. Että mä pääsin kuitenkin siinä, mä olin sitten 13 loppujen lopuksi siinä. No hyvä asia. Ja se oli sillä mielessä, mä olin tyytyväinen tietysti, että pääsin semifinaaleihin. Mutta siinä, että Jenkkien edustaja ei päässyt. Voitin Jenkkien parhaan kilpailun. Se kertoo vähän, on vaikea nykyään ajatella, kun on niin paljon kilpailuja, mutta silloin ei ollut, silloin kaikki maailman parhaat kilpailijat maailmanmestaruuskilpailussa. Se on kovaa siinä. Että maailmanmestaruuskisa oli se juttu, missä koko maailman kehonrakentajat kilpaili. Joka ikinen paras, kun se oli ainut tie sinne ammattilaiseksi. Nykyään on ihan eri tilanne, se on vaikea ajatella nykyään sitä, mutta se oli kilpailutaso oli niin tolkuttoman kova verrattuna siihen, mitä se nykyään on. No, et sen takia niitä maailmanmestareita ei sieltä 90-luvulta ole kuin kaksi. Jorma Räty 80 voitti ja Mario Kriisi 95. Siinä on koko 90-luvun, tai niin kuin sen 1900-luvun maailmanmestarit Suomessa. Eikä ne on valtavia saavutuksia siihen aikaan, kun siellä oli maailman parhaat. Joka ikinen maailman paras kilpailija oli niissä kisoissa. Onko nykyään nämä MM-kisoja? On niitä MM-kisoja, mutta se on nyt muuttunut. Vähän toisenlaista, kun se on tuolla amatööripuolella. Niin, mutta ei ole tavallaan niin kuin ihan kehorakennuksen MM-kisaa tämmöistä suoraan, niin samantyyllistä. No periaatteessa on, mutta se on siellä IHPP:n amatööriliigan puolella. Okei, että silloin puhutaan vähän eri asioista. Niin, joo, että se ei ole semmoinen niin kuin noin isossa kaavassa. Ei, sitten nykyään on sitten eri juttu. Mutta se oli tosiaan, se oli hieno reissu, kyllä se Guamin reissu. Että joo. Mulla on sieltä yksi albumi, mä luulen, että mulla ei ole mitään kuvia enää. Mä varmaan toistakymmentä vuotta sitten viimeksi nähnyt jonkun kuva itsestäni kilpailuaikana, mutta sitten mä kysyin tuosta vaimolta eilen, että onko ei mulla varmaan yhtään kuvaa kilpailuilta, niin mä sanoin, onhan tuolla valtava laatikko, sitten sen kaivoi tuolta hirveän laatikon kuvia, mutta oho, täällä on vaikka mitä, siellä on jostain ihan alkuajosta lähtien löytyi kuvia, kauhean määrä valokuvia ja mä oon, oho, en mä ole tämmöisen tietoinenkaan. Näkee, että ei ole hirveästi katsellut niitä vanhoja juttuja, että eletään tätä päivää. Mutta sieltä löytyy yksi albumi kokonaan tästäkin reisusta. Laita mulle vaikka WhatsAppin kautta, niin lisä laitat listalla, niin mä voin heitellä tähän väliin niitä näkyy. Niin jos saat siihen vaikka, että sä vuotta vähän, niin laitetaan valmiiksi. Mä muistan tietysti kaikkien vuosia edes, kun siellä on niin paljon kaikkea. Mutta kuitenkin toi M-reissu oli hyvä, se oli dokumentoitu aika hyvin. Siellä oli niitä Flexin kuvauksista oli kuvia, kun siellä oltiin behind the scenes. Ja siellä oltiin Lenna Marin kanssa Guamissa yhteiskuvassa, silloin hallitseva Miss Olympia moninkertainen niin. Guamista kotosi. Niin hän oli siellä totta kai silloin paikalla. Ja, joo. Ja se oli yksi mieleenpainuvimmista reissuista. Se oli kovaa näköinen fysiikka kyllä se lentämurro. Joo, se oli kyllä todella hieno fysiikka. Yksi kaikki aikojen hienoimmista rakenteista naisilla, että oli kyllä upea. Sitten se meni niin kuin, se oli tavallaan vielä semmoinen, se ei ollut niin älyttömän lihaksikas ratkaisu, kun sitten iriskaan, kun tuli sen jälkeen. Joo, sitten se muuttui se homma, mutta se oli vielä semmoinen, niin kuin, joo, mutta se on no, aikaa kutakin, mutta oli kyllä hieno fysiikka. Kyllä. Joo, mähän jäin sinne sitten vielä, Guamin reissusta vielä jäi mieleen, kun lähdettiin sieltä sitten pois ja reittillä oli, kun tietysti lennettiin Losa Havaijilla. Havaijilla pysähdyttiin sen verran, että otettiin limousiin ja kierrettiin siellä sitten Honolulussa ympäri 8 tunnin sightseeingin. Ja sitten lähdettiin jatkaa matkaa Losiin ja sitten siinä käytiin, no muutaman tunnin väli, niin käytiin kahvilla siinä Marina Pacificissa ja sitten nämä lähti Suomeen. Mä sanoin, että on terve meno, että meidän tänne 8 viikkoa vielä lomalle. Jäin sinne lomalle vielä suoraan siihen. Se oli kiva, meni sen Goldsaan treenata sitten kisan jälkeen sitten.
Siihen aikaan se oli oikeasti mekka, koska siellä asui kaikki ammattilaiset, asui siellä Los Angelesissa, nimenomaan Venisissä, ja kaikki niin, treenasi siellä Venisen coachilla. Siellä oli niin kaikki, ei pääsääntöisesti ihan joku yksittäinen ammattilainen, jossa no, joku Dorian oli tuolla Briteissä, mutta niin kuin siellä, siinä se oli paikka, minne kaikki ammattilaiset pyrkivätkin tuli, että siellä oli samaan aikaan saattoi olla 40-50 ammattilaista treenaamassa ja salilla, kun se treenasi. Se on sitä aikaa, mistä se, nykyään se on ihan eri, kun käy siellä, ei täällä ole mitään. No ei olekaan, nykymittaputteen mukaan se on jopa salina huono, mutta silloin se oli mekka, se oli todellinen mekka kyllä. Se oli ihan kaiken kehonrakennuksen fitneksen keskus. Niin, ja mä muistan just siihen aikaan, kun se oli noita, aina kun oli, rupesi muistaa, kun tuli näitä Battle for the Olympiakin videoita aikana, että ne reenasi kisoihinkin, niin sinnehän aina, ne just puhuu, että ne muutti ennen kisoja sinne Kaliforniaan ja reenasi siellä ja sitten. Jorma Rätykin oli siellä 80, niin se oli 3 kuukautta siellä ennen kisoja, niin se muutti sinne 3 kuukaudesta muutti, mutta meni sinne 3 kuukaudesta treenaamaan vaan siihen MM-kisaan varten. Meni sen Goldsilla treenasi ja voitti sitten maailmestaruuden, mutta se oli paikka, missä niinku sain ainakin inspiraatiota. Itse tietysti koko ikäni niin on käynyt, ei nyt ihan vuosittain, mutta melkein vuosittain kyllä käynyt siellä aina hakemassa inspiraatiota. Niin sieltä saa aina hyvät potkut sitten seuraavaan vuoden treeneihin, kun kävi siellä ammattilaisten kanssa hakemassa vähän tietoa ja fiilistä. Ja se oli taas kiva treenata sitten seuraavan vuosi. Et kyllä todella paljon tullut reissuttua siellä. Niin nykyään tuo on niinku ehkä ammattilaisporukkaa silleen hajantunut. Se on ihan hajantunut. Ei ole mitään tuommoista keskusta enää, mutta silloin se oli ainut paikka. Siellä oli kaikki. Ei ollut internettiä silloin vielä, niin oli myöskin tietenkin kaikki nämä Flexin ja Muscle Fitnessin kuvaajat oli siellä ja kaikki tapahtui siellä. Kaikki kuvaukset lehtiin tapahtui siellä ja se oli, ei ollut muita paikkoja. Onko se semmoinen yhteisöllisyys sitten vähän niin kuin mietit totaakin ajan kautta, jos se kuulostaa siltä, että teillä on ollut kivat reissut ja kivaa tuommoinen menee johonkin, niin siellä on kaikki samassa. Niin tuntuuko se, että se on vähän internetin aikaan niin muuttunut pois? Aivan kuin yö ja päivä. Ei ole enää yhteisöllisyyttä, voi sanoa verrattuna siihen. Se oli niin hienoa siihen aikaan, kun se oli niin pieni vielä se tavallaan se tietyllä tavalla suljettu piiri, kun ei ihmiset tiennyt siihen aikaan niin paljon tästä georakennuksesta vielä. Ja sitten ne, ketkä oli siinä mukana, ne oli niin kuin hirveän semmoinen kiinteä yhteisö. Ja Suomessakin meillä oli kaikkia elokuvailtoja yhdessä siinä. Niin. Kaiken näköisiä järjestettiin. Et se oli niin kuin semmoinen kiva kaveriporukka. Ja tänä päivänä on kavereita niiltä ajolta. Eihän nykyään enää. Kaikki kuka treenaa missäkin ja tulee kisoin, sitten käy siellä ja kaikki on kattelee vaan laittelee jotain nettikuvia. Mutta ei ole enää semmoista, että se on muuttunut. Totta kai se on ihan selvää, että aikakaus muuttaa tietysti. Mutta silloin se oli niin vaikea ajatella aikaa ennen internettiä, kun se on muuttunut niin paljon. Mutta silloin ei ollut. Oli enkkilehdet, mistä luettiin ja nähtiin kuvia kilpailijoista. Ei. No, hyvä juttu oli, se on hyvä, muistan, kun Helsingissä oli Olympia, Mr. Olympia vuonna 1992. Ja mä en tietysti sitten, kun tietysti nyt tulee Helsinkiin, mä heti ensimmäisenä ostin liput sitten. Mä olin silloin innostunut valokuvauksesta ja sillä tavalla, että osasin niin kuin kuvata ja muuta. Ja mä tuosta, kun mä ostan, lava tulee ton korkuinen, selvitin kuinka korkea lava, ostin sieltä nousevasta katsomasta samasta kohtaa. Sitten itselleni jo ensimmäisenä suoraan siitä keskeltä lavaa paikat ja hommasin riittävän pitkät objektiivit ja kaikki systeemit. Olin kuvaamassa, sitten kuvasin sen Olympian ja seuraavana päivänä lähdin sitten Los Angelesiin Veniseen. Mä saman tien vein kuvat pikakehitykseen. Mulla oli alokuva-albumi Olympiasta ja 2 päivää sen jälkeen, kun Olympia oli pidetty, niin mä olin Venisen Goldsilla niiden kuvien kanssa. Kukaan ei ollut nähnyt yhtä ainutta kuvaa koko Olympiasta. Ei yksikään ammattilainen, yksikään ihminen, koska ei ollut internettiä. Missä niitä näkee? Ei ollut lehtiä tullut vielä eikä muuta, niin mä olin ihan paikan tunnetuin kaveri. Tuolla se suomalainen, kello ne kuvat sieltä Olympiasta. Ja kaikki ammattilaiset oli pyöri ympärillä ja treenasi ilmaiseksi siellä. Ja mä olin ihan celebrity siellä, kun oli ne kuvat tietenkin. Se oli ihan hauska. Mulla oli siis albumi, tuossa löytyi sekin. Mä luulen, että se on hävinnyt ne kuvat, mutta löytyi nekin tuosta samasta laatikosta. Että niitä on kattonut kaikki. Siinä kaikki. Siellä on jokainen. Siellä on joka ikinen, ketä siellä ei ollut sitten kisaamassa siellä Olympiassa. Kaikki ne muut ammattilaiset. Siellä oli kyllä vilskettä niiden kuvien ympärillä. Mutta se oli hienoa. Se on vaikea ajatella, että ei mistä niitä kuvia olisi nähnyt. Ei mistään. Niin. Ei millään konstilla, kun ei ollut mitään tapaa välittää kuvia. Niin, ja mun mielestä semmoinen hohto vähän siitä. Niin. Se ennen, just kun itsekin aloittelin reenaamaan, muista just kun
rupesi olemaan näitä podilehtiä ja näitä tulee. Ja sitten sä meni nuorena jostain R-kioskilta katsoa, kun rahaa ostaa, niin luki salaa, kunnes myyjä käski pois. Ja silleen, että se oli vitsi, täällä on reeniohjelma. Se oli ainoa, mistä näki kuvia ja ohjelmia ja kaikkea. Ja se oli tosi kiva, se oli niin kuin erilaista. Mutta totta kai aika menee eteenpäin, nyt on tämmöinen systeemi. Nyt menee livenä suoraan kaikki videot ja kuvat ja kaikkea. Se on toista, mutta tällä nuoremmalle sukupolvelle on ollut vaikea ajatella tuommoista aikaa, kun ei ole elänyt, ne ei ole syntynyt silloin vielä. Niin ja varsinkin silloin, kun säkin olet aloitellut sitä, niin se siinä ei ole ollut sitä, kun mä oon alkanut reinaa, että siinä on ollut tavallaan sitten vanhemman sukupolven tietoa ja sitten ruvennut tutkimusnäyttöä tulee asioista. Että se on enemmän ollut, että olette joutunut itse niin kuin selvittämään, testaamaan ja kokeilemaan ja miettimään. Sitten virheiden kautta toinut hyväksi ja huonoksi ja silleen keskustelemalla. Että se on jännä, miten se lajikin on edennyt silleen. Nykyäänhän se on erilaista tietysti se, mutta mahdollistaahan se myös se ammattimaisuuden siinä hommassa jossakin määrin silleen, vaikka jos ammattilaineet voi olla yhteistyötä jos on, ja sponsoreita totta ihmisiä, että sehän on hyvä asia. Totta kai mahdollistanut paljon uusia juttuja tietysti, ja tuonut aika ajat muuttuu, mutta ei se hyvä näin, ei mitään, mutta kiva näitä on muistaa näitä vanhojakin. On, tuleeko muita jotain hauskoja kisareissuja tai tarinoita mieleen, mitä olisi tuo kuomihomma ja mitkä on semmoisia kivoimpia reissuja, mitä on jäänyt mieleen? Te olette varmasti tehneet monennäköistä no niitä on niin paljon, että kun niin sanotaan, kun tuossa nyt 30-luvun aikana on kiertänyt ympäri maailmaa. Ja kisat oli yleensä, MM-kisat oli vielä mitä erikoisimmissa paikoissa. Tosi, oli jossain Shanghain Kiinassa 90-luvulla, mikä oli ihan niin kuin, ei siellä ollut nähty edes eurooppalaisia ihmisiä. Niin me oltiin aivan ihmeitä, ihmiset siellä kadulla, kun kuljettiin, niin mitä noi on. Että ihan erinäköisiä, ne on erinäköiset silmät ja ne on erinäköisiä muutenkin, että on siellä kauhean kokoisia. Kaikki kierri ympäri. Ne on niin kuin mielenpainoja reissuja. Oltiin Jordaniassa, Ammanissa, vähän sen jälkeen, kun siellä tankit oli pyörinyt kadulla, niin me oltiin siellä MM-kisareissulla. Että vähän oli semmoisia, että mitenhän täällä nyt, aika semmoista niin kuin hyvinkin eksoottisissa paikoissa on kierretty. Että niitä on, jokaisesta reissusta on niin kuin omat tarinansa ja muistonsa, mutta menee sitten liian pitkäksi, ruvetaan niitä käymään läpi. Mutta on hienoja reissuja tehty joka puolelle. Se oli, siihen aikaan se oli kiva, kun oli nimenomaan se maailmestaruuskisa, oli se juttu ja sinne kaikkialta maailmasta tuli 150 maasta tuli kilpailijoita sinne, kaikki parhaat, niin se oli oikeasti iso happening. Ei semmoisia, no olympia tietysti on ammattilaispuolella, mutta amatööripuolella ei semmoisia niin isoja juttuja ole enää, niin kuin lähellekään, ei voi mitään verratakaan. Totta kai on qualifierita ympäri, ne on isoja kisoja, mutta eihän nyt tollaisia ole olemassa enää, että mihin tulee yhteen kisaan tulee kaikki maailman parhaat. Niin, ei varmasti ole. Se oli niin kuin hienoa. Ja sitten joku, no se oli kyllä omista kisareissusta, niin jos niitä miettii, niin aika mieleenpainuva oli 94 EM-kilpailut, oli Tuimenissa Siperiassa. Ja se oli siellä Uralinvuorten takana semmoinen ihme paikka. Se on kylmä siellä vaan. Se ei ollut kylmä, kun se oli kesäaikaa, mutta sinne mentiin, niin kuin johon, niin kuin muista, mentiin Moskovaan, lennettiin. Sieltä ollaan pienellä ropelikoneella lennettiin suurin piirtein. Siellä oli, ei nyt ihan lehmiä, mutta melkein vaikka mitä siellä. Se oli eksoottisella pienellä ropelikoneella lennettiin Uralinvuorten yli sinne Siperiaan. Ja siellä oli kilpailut ja kyllä se oli kyllä velkoinen. Se oli kyllä velkoinen reissu. Siellä oli poliisi saattu, että siellä oli vastassa, vietiin siellä, oltiin suuria sankareita, kun vietiin kilpailupaikalle. Ja se oli hauska, kun se oli semmoinen kylä, mikä oli niin kuin ihan kuin jostain 1800-luvulta se koko kylä. Mutta se, missä me yövyttiin koko kaikki kilpailijat, se kisahotelli, niin se oli tämmöinen politbyroon tämän Neuvostoliiton, silloin oli Neuvostoliitto, niin Neuvostoliiton puoluejohdon tämmöinen käyttämä kesäviettopaikka tai semmoinen valtava, eikä hotelli ollut, mutta siellä oli ihan mielettömän määrä huoneita, niin siellä oli ihan jumalattoman hieno. Siis se oli niinku se ero niinku sitä alkeellisesta kylästä, mikä se Tuivenin kylä oli, niin siihen mikä se oli se paikka. Niinku siellä oli suurin piirtein hopea aterimilla syötiin ja hopealautaselta syötiin ja se oli oikeasti hieno. Se näki, että niillä poliitikoilla meni neuvostoliiton aikaan, niillä oli kaikki rahat ja köyhälistö oli sitten ihan muuta. Mutta joka paikkaa vietiin autolla ja sitten koko maailman kilpailijat häipyi sieltä sitten heti sunnuntaina. Niin minä ja sitten se Minna, mä olin kaksi suomalaista kilpailijaa, mä olin ainoa Suomen miesten edustaja ja sitten naisten edustaja oli Minna, tuli oikosulku sukunimi, mutta kuitenkin, niin me oltiin kilpailijoina siellä ja sitten siellä oli yksi huoltaja mukana. Ja me jäädään tänne muutamaksi päiväksi, kaikki oli ihmeessä, että
Mä kysyin, että voinko jäädä tänne paikkaan. No, totta kai täällä saatte jäädä, että kaikki oli kyllä ihan ihmeessä, että millä se niin pois. Mutta jos täältä nyt pois jollain pääsee ja oltiin kolme päivää siellä, niin meillä oli oma auton kuljettaja, musta pitkä auto, meidät kuljetettiin sinne ja me oltiin siellä, että nähdään vähän tätä kylääkin ja katsoa vähän tätä elämää täällä, tutustuttiin siihen ja sitten jollain potkurikoneella päästiin pois sieltä. Se oli kyllä hauska reissu. Mistähän nuo lähtee nuo ajatukset, että pidetään kisaa täällä, ihan mahdollisimman syrjäisen, mikä kukaan repääsee sen. Niinpä, mutta siinä on tietysti paljon niin siihen aikaan tietysti IFPP yritti ja pyrki saamaan lisää maita. Tämmöisiä eksoottisia, varsinkin just arabimaihin ja sitten tuonne Kiinaan ja tuonne, saatiin niin kuin maita tähän kilpailuun mukaan ja sitten näin se onnistui, että annettiin sinne niitä kilpailuita ja sitten saatiin, niin kuin, että sen takia se laajeni niin paljon ja tuli niin paljon lisää jäsenmaita, että koko ajan lisää ja se oli yksi tapa just antaa niitä isoja pääkisoja sitten näihin, niin saivat sitten sitä kautta tunnettuutta. Tuliko sinne paikallisia kisaa sitten tavallaan sieltä, kun järjestettiin? No riippuu vähän missä oli, ei Kiinassa kyllä ollut paikallisia kilpailijoita yhtään. Mutta nykyään se taitaa kuitenkin niin kuin olla tosi arvostettu laji just Joo, siis sillä tavalla saatiin sitten vietyä kehorakennusta ympäri maailman. Et se oli ihan äärimmäisen fiksusti. Vaderi silloin, Ben Vader oli silloin puheenjohtajana kauan ja fiksusti sai niin kuin lisää jäsenmaita, lisää kiinnostunut ympäri maailmaa ja siitä se laajeni maailmanlaajuiseksi. Ihan määrätietoisen työn seurauksena, että hienosti hoidettu, mutta tietysti ne oli vähän jänniä välillä ne paikat, missä pidettiin. Mutta onpahan ainakin voi sanoa, että on käynyt ihme paikoissa. No kyllä on, ei semmoisia paikkoja tulisi muuten mentyä. Semmoisia paikkoja on tullut paljon käytöjä, missä koskaan ei tulisi mentyä. Niin, kesälomaa suunnittelua. Niin, kesälomaa ei tule mentyä mihinkään. Joo, se on just näin. Tästä vuoren yli tuosta. Joo, kaiken näköisiä, mitä omituisimpia paikkoja, mutta hienoja matkoja. Sitten säkin otit vielä se, että voiko tänne jäädä pariksi päiväksi? Aina jää yöpymään lomalle. Niin, joo. Ja sitten tietysti, nimenomaan. Kenen kanssa olet, onko sulla ollut jotain reenikaveria tai itsellä niin kuin jotain mentori? Sä sanoit, että se Räty on siinä opastanut tietysti junnuna, mutta miten sä, onko sulla ollut jotain valmentajaa vai oletko sä itse miettinyt, että onko sulla koskaan ollut koskaan ollut valmentajaa. Mä oon aina, niin kuin sanottu, nuoresta saakka ollut niin tiedonhalunen ja janonen, että on opiskellut ravintoa ja fysiologiaa ja kaikkea niin paljon, että mä oon pyrkinyt siihen, että mä pystyn itse niin kuin rakentamaan omat systeemini, mutta aina mulla treenikaveri oli siihen aikaan, niin kuin, mä katsoin, että se on niin suuri etu, pystyy treenaamaan niin paljon kovempaa ja totta kai turvallisemminkin ja huonona päänä potkitaan toisiaan perseelle, mutta se aina mulla oli niin kuin ihan sieltä 80-luvulta, 70-luvulta asti ollut treenikaveri. Joo, se on tietysti vaihtunut siinä sitten milloin kenenkin kanssa, mutta aina on ollut, niin kuin, ja välillä on kolmenkin porukkaa ollut, me ollaan treenattu. Yksin en ole silloin 70-80-luvulla, en muista olisinko koskaan treenannut silleen, että olisin totta kai yksittäisiä treenejä, mutta aina ollut treenikaveri, joka kanssa on treenattu ja tehty samalla tavoitteella. Että se on aina auttanut kuitenkin niin kuin menemään vielä pidemmälle ja kovempaa siinä treenissä. Niin, se on just se semmoinen mentaalipuusti. Mentaalipuusti ja sitten tietysti semmoinen, että pystyy tekemään vaikka jotain erikoistehinkoita, pystyy tekemään mitä vaan, joka se mahdollistaa. Kyllä se on, jos hyvä treenikaveri löytyy, niin siitä kyllä kannattaa pitää kiinni, että se on semmoinen, se on semmoinen iso apu kyllä. Missä asuit sä silloin niin kuin täällä Tampereen suunnalla? Ei vaan, siis mä oon Helsingistä kotoisin. Mähän asun ihan, silloin ollut siellä. Silloin asun siellä, mä asun tuonne 2004 vuoteen saakka Helsingissä. Ihan paljon sellainen helsinkiläinen. Sen jälkeen muutin vasta Tampereen suunnalle. Kenen kanssa olet siinä niin kuin, muun muassa reenailu ja minkä tyylistä se reenityy? No Keräsen Pete taisi olla ensimmäinen treenikaveri. Silloin ei ensimmäinen tietysti ollut niitä siellä pommisuojassa, niitä taloyhtiön kavereita, mutta, mutta Keräsen Pete oli sitten, treenattiin Peten kanssa pari vuotta. Taisi olla jo 79-80. Joo. Et Peten kanssa sitten, Petehän voitti, oliko ainakin 5 vai 6 kertaa Suomesta raskaassarjassa yleisessä. Pete oli eka ja siitä sitten lähti, siinä on ollut sitten monia eri kavereita, kenen kanssa treenattu. Kaikilla on ollut hyvät, kovat tavoitteet niin kuin päästä eteenpäin. Joo. Koska se treenikaveri pitää tietysti olla sellainen, että sillä on yhtä suuret tavoitteet kuin itsellä, että ettei se on jarru. Niin, totta. Se tekemisen taso pitää olla samalla tasolla, samalla levelillä. Se ei ole helppo löytää, mutta siihen aikaan oli helpompi. Nykyään on vaikeampi löytää, mutta siihen aikaan oli helpompi, kun siellä pääsääntö, jos treenattiin, niin kyllä siellä treenattiin tosissaan. Nyt on niin paljon kaiken näköistä salikävijää, että se on vähän eri hankalampi löytää.
Niin ja sitten se just se yhteisöllisyys tulee totta siihen, että herkästi niin hakeudutaan. Sieltä löytyy yhdessä helposti, kun siellä samassa porukassa on, niin ruvetaan treenaamaan, joo ruvetaan vaan, tavoitteet on niin, ajaa selkeät. Vähän ylöspäin kumpaakin. Niin, nimenomaan. Kuka on semmoinen, tuleeko mieleen, kuka on ollut ihan hullu reenaamaan kohti reenaamaan porukassa, että semmoinen oikeasti, että saa niin kiritti tosissaan ja kovaa, että vai onko ollut? No ei nyt semmoista oikeastaan suoranaisesti tule, kyllä se itsekin on ollut aika lailla semmoinen samanlainen, että pöllöjä, niin se niin, saa kovia reenejä tehtyä. Niin, että, mutta silloin kyllä silloin kaikki, ketien kanssa on treenannut, on ollut kyllä hyviä treenikavereita. Tämä on vähän semmoisia puolihulluja treenaajia, koska mä olisin muuten treenannut semmoisten ei niin kovien treenaajien kanssa. Et valkkasin kyllä tietysti treenikaverit niin, että ne tuki sitä omaa tekemistä maksimaalisesti, totta kai. Puolin toisin. Minkä tyylisiä ne on ollut ne reenit, vaikka kun te olette tehneet jotain jalkoja porukassa semmoisia oikein kovia, niin minkälaisia rautoja ja sarjoja te olette muistaa yhtään, mitä olette tehneet, vaikka jos teette oikeasti tosi kovaa jonkun kyykky- tai jalkareeni, niin minkälaisia, onko sulla jotain esimerkkiä vaikka heittää, mitä olette tehneet? No siis perusliikkeisiin tietysti kaikki on rakentunut aina ja sitten kyllä totta kai on sitä volyymia ollut perään siinä ja sitten sillä idealla, milloin sitten on, niin kuin sanottu, kaikki mahdolliset treenisysteemit on kokeiltu ihan niin kuin käytännössäkin, mitä on olemassa, mutta niin kuin siellä oli sitä, siellä oli pohjalla aina joku iso pääliike, vaikka kyykky ja sitten perään taas sitten muita liikkeitä vähän lyhyemmällä tauolla volyymia ja se on se, mikä suurimmalla osalle toimii parhaiten, että kyllä kyykyssä pidemmät tauot ja mavessa ja näin. No aina ne on ollut siellä ne pääliikkeet mukana ja ne mun mielestä pitää olla siellä mukana. On kovia tehdä, maastavet toki on monella, kun on niin raskas liike tehdä, niin on helppo jättää jostain tekosyystä väliin, mutta ihan keskeisiä perusliikkeitä kyllä ne kannattaa siellä mukana pitää ja ne on aina itselläkin ollut siellä. Ei nyt mitään. Et mä en ole koskaan, siis joku silloin aikanaan, mä olin niin tarkka siitä omasta urastani, että mä en niin kuin ota mitään riskejä, että se niin kuin katkeaa. Sitten mä en ole koskaan kokeillut ykkösiä missään liikkeessä. Okay, koskaan, mä en koskaan kysy, paljon menee penkistä, paljon menee, mä en tiedä, että paljon, mitä on, paljon on se maasta. En tiedä, että 270 on ottanut kutosen, mutta en tiedä, paljon tulee ykkönen. Ei koskaan edes kokeillut. Mä en halunnut ottaa sitä riskiä, että mä rikon itteni jossain tämmöisessä tyhmässä kokeilussa, että menee joku lihas poikki. Mä en ole koskaan treenissä lihakseen rikkonut. Niin. Ei ole hölmöillä, niin sanotusti. Se, monesti se on tietysti niin siitä sitä egoa mukana, että halutaan koittaa, niin, niin, se, niin, se, niin. Se, ja varsinkin jos joku yllyttää, että koitaan, joo, niin joo, se ei joo, ole hyvä. En mä ole koskaan semmoisia, just sen takia, että niinku minimoidaan se riski, että menee joku paikka rikki pahasti ja sitten vaarantuu kilpailut sen takia. Jos mietitään syömispuolta niin tuosta kehorakennusharjoittelusta, niin mikä sun mielestä on semmoiset peruspilarit, millä se tietysti puhas syöminen on tärkeä, mutta miten sun mielestä, jos mietitään, niin miten rakennetaan semmoinen järkevä niin kuin kehorakentajan ruokavalio, niin mitkä ne on ne perusteet, mitä sä niin kuin, tavallaan, jos miettii vaikka tämmöinen junnu, joka nyt miettii, tietysti, että miten mun kannattaisi syödä. Monihan tietää, mitä syö, miten niin, syö. Niin, miten no se on tietysti se nyt on ihan, taas jälleen kerran ihan perusteisiin, että 3-4 tunnin välein syödään ja säännöllisesti ja joka aterialla jonkinnäköinen proteiinilähde, olkoon se sitten liha, kala, kana, rahka, raijusto, proteiinijauho, mikä tahansa, jostain se proteiini sinne ja tahallisesti sitä protskua pitkin päivää. Ja sitten rasvat tietysti tärkeä, että ne hoidetaan niin, että ylimääräistä rasvaa ei tule, koska ei sitä ylimääräistä energiaa huuta, mutta taas ehdottoman äärimmäisen tärkeää varmistaa välttämättömien rasvahappojen saanti, eli omega-3-6 riittävä saanti ja vielä niitä, että on keskenään oikeassa suhteessa, niin silloin keho pystyy kaikki ne rasvojen tärkeät tehtävät, niin kuin hormonien rakennusaineen toiminen, solukalvojen rakennusaineen toiminen, sappihappojen rakennusaineen toiminen, niin pystytään hoitamaan ne. Et se on sinne laitettava kuntoon ja sitten tietysti hiilarit määräytyy sen mukaan, että kuinka paljon sitä kulutusta on ja minkälainen perusaineenvaihdunta ja miten kova treenataan ja miten paljon treenataan. Että niitä hiilareita vaihtelemalla sitten periaatteessa ollaan niin kuin dietillä tai offilla tai millä ollaankin. Että niitä sitten vaan vikslaillaan. Niin, että se perusrunko luodaan, että se proteiinisanti on tasainen ja rasvasanti riittävä. Ja sitten sen hiilareilla pelataan. Ja pyrit sä silleen, onko sun mielestä järkevää niin kuin ajoittaa hiilihydraatteja reenin ympärille enemmän? Ja no, se ajatus siis, että hiilarit pitäisi ottaa semmoiseen aikaan, että niin kuin ne imeytyy parhaiten sinne, menee sinne lihakseen, ettei ne menisi sinne rasvavarastoon. Sinnehän me niitä ei haluta, vaan kyllä täytyy muistaa, että me kuitenkin treenataan siellä salilla, treenataan niillä varastoituneilla hiilihydraateilla, eli glykogeenivarastoilla, jotka määrittää sen, että riittääkö sulla energiaa siihen koko treeniin. Ja lähtökohta tietysti offilla, kun ollaan ja kihasta kehitetään, niin olisi tavoitteena se, että olisi täydet glykogeenin varastot silloin, kun treeni alkaa, kyllä, jolloin sulla on 100% energiantuotto koko treeniksi. Kyllä. Eli se on niin kuin tärkeä muistaa, että se tulee sieltä
sen lihaksen glykogeenivarastoa, mitä siellä treenataan. Ja niiden varastojen täyttäminen on se tietysti se koko urheiluravitsemuksen keskeinen juttu, niin, että sulla on riittävästi energiaa treenissä. Että se tietysti onnistuu, että sitä hiilaria saadaan tarpeeksi, siellä ei ole liikaa esimerkiksi rasvaa, joka toisi energiaa, josta joutuisi sitten, ettei liho joutuisi vähentämään hiilareista, vaan päinvastoin pidetään rasvat, huonot rasvat minimissä ja hyvät rasvat tietysti hoidetaan ja sitten hiilaria riittävästi, että on aina energiaa treenata ja sitten palautua treeneistä ja saada se vaste siitä treenistä optimaaliseksi. Niin tavallaan niin kuin hiilaria niin paljon kuin se tilanne saa. Niin, nimenomaan. Ja kenen keho, niin siinä on hirveästi yksilöllisiä eroja, miten se keho ne ottaa vastaan. Mutta lähtökohta aina jokaisella olisi saada se omat varastonsa täyteen ennen kuin treeni alkaa. Ja ne pitäisi täyttää, että alkaa se täyttäminen heti treenin jälkeen. Ja sitten se on se 2-tuntinen treenin jälkeen se tärkein aika, jolloin jo sieltä syvästä katavoista kuopasta noustaan sinne rakentavalle puolelle. Ja se täytyy hoitaa kunnolla. Ja sieltä sitten siitä se alkaa ja sitten se jatkuu seuraavan treeniin asti ja sitten taas tulee treeni ja taas mennään. Se on hirveän tärkeä rytmittää ne hiilarit oikein tietenkin. Kyllä. Tietenkin, että se on se lähtökohta, että jaa, mulla kun herätään, ollaan siellä katapolisessa tilassa tietysti, kun ei ole pitkään aikaan syöty, niin sieltä sitten saada heti tankattua sitä hiilaria kunnolla. Silloin se keho mielellään imee sitä hiilaria sinne lihakseen, eikä minnekään rasvoihin, kun ollaan siinä tilassa. Ja se rytmittäminen on niissä hiilarissa tietysti tärkeä, kun se joudutaan aika paljon tai joudutaan, vaan pitää aika paljon syödä, niin pitää saada semmoisiin aikoihin, että se varmasti imeytyy sen lihaksiin. Niin, ja se varmaan totta kai se korostuu aina sitten, kun sitä energiaa on vähemmän, niin että se syö sitten vaan korostuu, kun mennään dietille, vaan sitten se vielä enemmän kohdistuu. Niin, tavallaan se just kohdistuu. Vielä enemmän kohdistetaan. Tietysti offilasta nyt syödään paljon, niin se ei ole niin selkeä, mutta silloinkin totta kai, mutta sitten se vielä merkitys kasvaa, kun mennään dietille. Niin, että tavallaan kaikkeenhan se pohjautus kuitenkin sitten siinä, että se tarve katetaan. Ja sitten se, että se suoritusteho on hyvä ja palaudutaan niin hyvin kuin pystytään, no niin, vaikka kalorivajeessa, että se on kuitenkin rajallista, niin se korostuu aika paljon se rytmitys. Ja se on olennaisen tärkeää, että se hoidetaan justiin sillä tavalla, että se niinku maksimoidaan miinuksellakin se, että on niin paljon energiaa kuin se nyt pystyy olemaan. Ei se täynnä ole ennen glykogeenin varasta tietenkään, mutta niin paljon kuin pystyy. Ja sitten sitä kautta tietysti, kun kaikki on muuten suunniteltu oikein, niin pystytään dietilläkin pikkasen kehittymäänkin. Että. Jos mietitään sitä niin kuin lisäravinteiden hyödyntämistä reenissä, koska nykyään mun mielestä se on hyvä, kun säkin oot niihin perehtynyt paljon, niin lisäravinteethan on semmoinen mun mielestä, täytyy sanoa ainakin itse omaa mieltä, että niin kuin nuoret laittaa sen, saattaa laittaa 100 asiaa kuussa siihen, kun ne vois laittaa sen oikein sen ruokaa. Niin, mitä sä oot mieltä, niin kuin, miten niitä kannattaisi hyödyntää, jos puhutaan niin kuin vaikka nyt semmoisesta niin kuin pitempään reenanneesta, niin mitä sun mielestä on järkeviä hyödyntää siinä ihan missä ajaa tavallaan reeni juomassa ennen lataria? No se on tietysti tärkeää tietysti hoitaa ensinnäkin noin, jos puhutaan sitten lisäravinteesta, niin tai millä nimellä käytetäänkin, mutta tietysti hoitaa noin omega-3 kuntoon, koska niitä nyt harva syö sitä lohta niin useasti viikossa, että tulee tarpeeksi omega-3, joku monivitamiini hyvä olla siellä pohjalla, koska vaikka kuinka tarkasti syödään, niin ei voi olla ihan 100% varma, että jokaista viistä hivenainetta ja pientäkin ainetta saadaan tarpeeksi, semmoinen vakuutus sinne pohjalle ja usein magnesiumi on semmoinen, että sitä ei välttämättä tule tarpeeksi. Nämä on tietysti kaikki semmoisen trippuisen ruokavaliosta, mutta niin kuin aika hyvä varmistaa, että sitä magnesiumia on tarpeeksi. Kaaliumia tulee tarpeeksi ravinnosta, mutta kun magnesiumi ja kaaliumi on molemmat semmoisia solun sisäisiä kationeita, jotka pitää sen nesteen siellä solun sisällä ja koko solun toimivuuden kannalta ja ravinteiden kannalta on hirveän tärkeää lihassupistuksen kannalta, että se solu olisi riittävän hydrattu eli nesteinen, niin jos magnesiumista on puutetta, niin silloin se heittää sitä ylimääräistä kaaliumiakin sieltä vähän pois, niin turvataan, että siellä on riittävästi, kun ne toimii parina, kaaliumi ja magnesiumi, niin magnesiumi on hyvä olla siellä mukana kanssa, että ne nyt on siellä vitamiinipuolella semmoisia tärkeitä. D-vitamiini tietysti talvella, se on nyt ihan päivänselvää, että kyllä, nyt kun paistaa aurinko, niin ei ole niin väliä, mutta talvellahan se on pitkä talvi, syksy ja talvi, niin täytyy se varmistaa, että ne on semmoisia lähtökohtaisia, jotka on siellä pohjilla periaatteessa niin kuin aina. Ja sitten taas se treeniympäristö on tärkeä saada kuntoon, että se treeniympäristö on, että sillä varmistetaan se, että saadaan mahdollisimman onnistunut optimaalinen treeni. Ja sitten tietysti se, että kun se joka tapauksessa on se treeni, ei ole mikään kehittävä tapahtuma, vaan purkava tapahtuma, tämmöinen negatiivinen stressi elimistölle, niin sieltä purkavasta tilasta, katapolista kuopasta mahdollisimman nopea nousu sinne rakentavalle puolelle, niin siinä on tärkeää, että se on hoidettu kunnolla.
kunnolla, että siellä on oikealla tavalla rakentu latausjuoma, reenijuoma, palautusjuoma, että ne on niin kuin kunnossa. Sitten taas tämmöisten proteiinilisäravinteiden tarve riippuu siitä, että syökö, haluaako syödä sen ruokana sen proteiinin vai haluaako se ottaa ravinteesta. Ne on, sanotaan, että ne on ehkä enempi helpottamaan sitä ravitsemuksen suunnittelua jossain reissuilla. Se on helppo ottaa rannalle mukaan mansku ja jauhot sinne ja vettä vaan sekaan ja juodaan protskut ja otetaan, kun niitä pitäisi ehdottomasti käyttää koko ajan, vaan se on, niin kuin, se on niin kuin helpottamaan ravitsemuksen suunnittelua ja sitä kautta tuo helpotusta siihen. Ne ei mitään itseisarvoja taas sitten ne, että ne on niin kuin, totta kai tämmöisiä jotain, tämmöisiä BCA-juomia on energia, mieluummin tämmöisen BCA-energiajuoman joku jonkun pelkän normaali energiajuoman, koska se samalla vähän katkaisee sitä kataboliaa sieltä ja pitää sitä proteiinisynteesiä aktiivisena. Mutta ne nyt on tärkeimpänä se treeniympäristö ja sitten just ne vitamiinit ja ne rasvahapot turvata niin, siellä. Hyvin, samalla linjalla mitä itsekin noista ajattelee. Mun mielestä niin kuin proteiini yleensäkin, jos puhutaan hyvästä isolattiherasta, niin en mä näe sitä lisäravinteena. Mun mielestä se on enemmän semmoinen urheileva ihmisen niin kuin osa ruokaa, mitä nimenomaan voi hyödyntää todella. Monella tavalla. Puurosta tulee 100 kertaa parempaa, kun laitat mauksita. Sä voit syödä isonkin määrän, mutta sitten jos sä syöt 150-200 grammaa iso ukko vaikka puuroa, niin ei se kovin hyvää ole välttämättä semmoisena, mutta sitten jos siellä on vähän makua, niin sehän tekee sitä suklaapuuroa tai vanhaa puuroa. Niin. Joo, kyllä se on just tämmöistä, se on ravintoa nimenomaan, sitä tavallaan niin kuin treenaavan ihmisen perusravintoa, kuka käyttää enemmän, kuka vähempi sitten. Niin. Miten haluaa? Miten sun mielestä, jos mietitään niin kuin reeni ympärillä olevaa ravitsemusta, niin miten sun mielestä on järkevää niin kuin ravita kehoa vaikka ennen raskasta, vaikka jalkareeniä, niin miten sun mielestä kannattaisi, mikä on se pre-workout-ateria, painotat sä tämmöisiä, että miten kannattaisi syödä ennen, vai onko se tasainen energiansaanti ennen, vai mitä sä painotat? Tuossa nyt tullaan nyt siihen perusasiaan, mikä unohdetaan usein tänä päivänä, että puhutaan just nimenomaan, että mitä siinä pitäisi syödä ennen treeniä. Kyllä. Ja unohdetaan se, minkä mä äsken jo kerroin, niin mistä se energia tulee siihen treeniin. Niin. Se tulee sieltä varastoituneesta hiilihydraateista, glykogeenin varastoista, jotka on täytetty sinne jo täyteen ennen. Eli kun tämä pohjatyö on tehty oikein, niin sulla on täydet glykogeenin varastot 100% energiantuottoa läpi treeniin. Kyllä. Sillä ei ole mitään merkitystä, mitä sä syöt ennen treeniä, kun se on jo hoidettu kuntoon. Se on aika marginaalinen. Tärkeämpi enempikin, että pitää, että riittävä väli tulee siitä, ettei syödä liian lähellä sitä treeniä. Et siinä on se 2-2,5 tuntia väliä, että saadaan optimaalinen treeni monella, kaikilla osa-alueilla. Niin kun, se on se juttu siinä. Ja sitten taas totta kai oikealla tavalla rakennettu latausjuoma, jonka ei pitäisi tuosta, mä oon paljon aikanaan kirjoittanut olla lehtiä ja muuta, mutta että se hänen latausjuomaan ei ole mikään piriste, tai se ei pitäisi olla mikään, joka räväyttää silmät. Mutta pärinäähän moni sitä. Vaikka se käsitetään näin, mutta se ei missään tapauksessa olla sitä, kyllä se pitäisi omasta itsestä tulla se potku sinne ja oikeanlaista ravitsemuksen rytmittämisestä, mutta taas oikeanlainen latausjuoma tuo sinne, se parantaa välitöntä energiantuottoa, se parantaa maito- ja posetokykyä, se tuo monia tämmöisiä niin kuin solun tason asioita lisää sinne, jonka avulla saadaan parempi treeni. Totta kai se voi pikkasen aktivoida, voi se vähän olla kofeiinia ja taurin, että saadaan vähän aktivoitua keskushermosta, mutta se ei saisi olla se juttu siinä, vaan se pitäisi olla tämmöisen erilaisen tämmöisen solutason pohjalla rakentaa se latausjuoma, että saadaan siitä onnistunut treeni, pikkasen parempi treeni, mitä muuten tulisi. Niin, ja verenvirtausta parantaa. Nimenomaan, verenvirtausta parantaa kaikkia tämmöisiä asioita, jotka niin kuin, ei vaan sitä, että mikä parhaiten potkaisee. Ei, se ei saisi olla näin, mutta oikealla latausjuoma, niin se parantaa, tulee parempi treeni. Niin, ja se mun mielestä reeniä edeltävä ravitsemus, jos mietitään, niin se on vähän myöhäinen ajankohta lähteä niin lataa sitä roppaa siinä, että se pitää olla joku kevyyt. Pahasti, tulee pahasti myöhässä. Enemmän niin ajatellaan, että mahdollisimman kevyyttä ja hyvin sulavaa joku tyyli. Monesti toimii, just vaikka jos joo lataus juoma, niin pansku siihen. Joo. Lataarissahan on hyviä, jos ne on niin säkin. Sitten ollaan pahasti myöhässä, sitten on rakennettu jo väärin, jos siinä kohtaa pitää vielä jotain energiaa saada lisää. Niin tavallaan, että painottaahan voi tavallaan reeni jälkeiseen ajankohtaan ja tietysti vähän voi ennen, mutta se on enemmänkin semmoinen kevyt välipala ennen. Niin, eikä se, että sä sen avulla painat sen jonkun hirveän reeni, että kyllähän se pitäisi pohjalla siinä. Kyllä se pitää olla rakennettu jo aikaisemmin. Mutta nuo perustat, just nuohan nopeat alaniinit ja sitruliinit ja kreatiinit ja tietysti natriumi on tärkeässä roolissa. Ja panskuhan siinä hyvä, just siinä on kaliumia ja nehän on kaikki hyviä tavallaan ennen reeniä ja semmoista hyödyllisiä. Mutta miten sitten, niin kuin tämän, jos mietitään tälleen ihmistä mun mielestä liikaa niin kuin keskitason reenaa ja edistyneetkin ehkä painottaa aina
kauheasti laittaa rahaa juomiin reeniaikana ja palkkareihin, kun se nuo perusteet toimii hyvin pitkälle, niin missä vaiheessa sun mielestä niistä kannattaa sitä marginaalista hakea se hyötyä niistä, kun jos mietitään. Niin no sanotaan, että kyllä se palautusjuoman nauttiminen on kyllä perusteltua, koska elimistö ei vielä valmis kiinteitä ravintoa heti treenin jälkeen välittömästi ottamaan, ja nimenomaan oikealla tavalla rakennettu palautusjuoma on taas sitten sellainen, millä saadaan niin kuin heti ensimmäinen sysäys sieltä katabolista kuopasta ylöspäin, ja sitten kun muistaa, että treenissä on kortisolin tasot korkealla, siellä on stressihormonit, nämä purkavat hormonit on korkealla, niin se kortisoli pitäisi saada lyötyä niin kuin selälleen sieltä. Niin. Ja meidän pitää saada insuliini ylös, eli se pitää olla nopeita hiilaria, että saadaan insuliinit ylös, joka lyö sitä ensimmäisen kerran sitä päähän sitä kortisolia siellä. Ja sitten tietysti kaikki kreatiinit ja kaikki muut mukaan sinne glutamiinit, mitä sieltä on kulutettu. Että se on oikealla tavalla rakennettu se palkkari. Ja sitten sen jälkeen, kun sen vaikutus, se verensokerivaikutus on laskenut, sitten pitäisi tulla se päivän suurin ruoka. Että saadaan se toinen insuliini lyö. Sitten se on hakattu se kortisoli jo niin kuin maahan sieltä, ollaan rakentavalla puolella. Että siinä kaksituntisen hyödyttäminen, oikeanlainen palkkari, puolitoista tuntia, päivän isoin, eniten hillaria sieltävä ruoka, niin sitten ollaan pitkälti rakentavalla puolella. Jos tämä missataan, niin kun siinä on parin tunnin aikaa, jolloin keho pystyy niin kuin tehostetusti ottamaan ravinteita vastaan, paitsi hillareita ja myös kaikkea muuta ravinnetta, protskuja ja kaikkea, niin se kannattaa hyödyntää, kun se on se ratkaiseva, kun se tavallaan se anabolinen ikkuna on auki, että solut on auki tehostetusti ravinteille, niin kyllä. Näin palkkari ja sitten siitä se ruoka, niin sitten ollaan pitkällä rakentavalla puolella ja saadaan niin kuin, ollaan niin kuin hoidettu se pois sieltä pahasta purkutilasta. Ja se on tietysti se lähtökohtainen idea, kun kehän treeni kehitä mitään. Treeni antaa vaan harjoitus ärsykkeen. Niin. Ja sitten vasta kun sen ärsykkeeseen mukaudutaan, tapahtuu se kehitys. Niin, täytyy muistaa, että se on aina purkava tapahtuma se treeni. Mm. Se harjoitus ärsykkeeseen mukautuu, mitä nopeammin se mukautuminen alkaa, niin sitä paremmin päästään mukautumaan menemään sinne. Niin. Saada se hyöty siitä treenistä. Kyllä. Ja sen takia se treenin jälkeen aika on niin tärkeä. Niin ja se palautus. Keskeisen tärkeä. Niin ja palautusjuoma idea enemmänkin just niin kuin tavallaan blokata se vaan siinä ja sitten siirtää siihen, että päästään syömään sitten heti isoa terveyden. Niin, että saadaan se heti niitä oikeita ravintoja. Mä oon tuosta kirjoittanut pitkiä juttuja tuosta palkkarista. Mä voisin puhua palautusjuomasta 80-luvulla jo, kukaan ei tehnyt sitä mitään. Mä oon sitä puhunut telkkarissa, mä oon puhunut sitä kirjoittanut kaiken maailman foorumeihin ja kuinka tärkeä se on. Nyt sitä aletaan pikkuhiljaa niin ymmärtää, että se on tärkeä, mutta kyllä. Miksi se on tärkeä, niin tässä meillä koko päivä, jos mä rupean mennään solutasolla kertomaan, kuinka tärkeä se on. Mutta se on ehkä tärkein yksittäinen ravinne. Mitä urheilija voi tehdä, on ostaa, on nimenomaan oikeanlainen palautusjuoma. Se oikeanlainen palautusjuoma ei ole banaani ja protsku. Minkälainen sun mielestä on? Siinä ei mitään tekemistä sen kanssa. Että sen pitäisi vastata kaikkiin niihin tarpeisiin, mitä niin kuin siinä kehossa on solutasolla tapahtunut sen treenin jälkeen. Niin kuin sanottu, niin tämä on aihe, mikä vie mut äkkiä mennessään, niin on ehkä parempi, ettei mennä sen syvemmällä, kun sitten mennään tosi pitkälle, kun ruvetaan puhua oikeasta palkkarista, että miksi se pitää olla tietynlainen. Kyllä. Totta, kun itse olen tehnyt niitä kaksikin eri isoa urheiluravinnesarjaa tässä tehnyt, niin on tehnyt niistä, päässyt tekemään niistä sitten niin kuin sisällöltään oikeanlaisia, niin se on tietysti se kiva, kun on päässyt toteuttamaan, mutta ei se riitä, että siinä purkissa lukee recovery, että kyllä se pitää olla myös se sisältö oikeanlainen, että se vastaa kaikkiin niin tarpeisiin, mitä siellä kehossa on sen treenin jälkeen. Kyllä. Ne on aika voimakkaita ne tarpeet. Niin, ja mitä kovempia treenit on, mitä kovempia treenit, sitä voimakkaampia tarpeita tulee, totta kai. Kyllä. Ja syvempi kuoppaa, mihin mennään. Mutta yleisesti ihan niin kuin lisäravinnepuoli on semmoinen, että kyllähän siinä on isosti myös semmoista niin kuin jonnin joutavaa. On paljon ihan paljon turhaa, hirveän paljon turhaa. Sitten täytyy niin osata sieltä valita sitten niin kuin ne tärkeät jutut. Että niin kuin sanottu, just kaikki. Ensin noin vitamiinipuolet ja kaikki, ja sitten se treeniympäristö kuntoon, niin siinä on niin kuin lähtökohde. Totta kai protsku on, niin kuin puhuttiin, se on jo ravintoa. Että sen ei ole mitään lisäravintoa, vaan se on perusravintoa. Mutta sitten on hirveästi turhaa, totta kai. Ihmiset haluaa uskoa, että on jotain ihme rohtoja tai ihmeellisiä asioita, joilla päästään nopeasti tuloksiin ilman, että niin tarvitsisi tehdä hirveästi töitä. Ja semmoisiahan ei olemassakaan. Että siihen perustuu tietysti markkinat. Niin, tarjotaan kaiken näköistä höpöä, millä luullaan, että saadaan tuloksia, vaikka tollos tulee sieltä kovan perustyön kautta. Miten sun mielestä niin kuin, kannattaisi semmoinen järkevä, jos yleisesti puhutaan vähän reenirytmityksestä, monia varmasti kiinnostaa se, ketkä kuuntelee, kun on reeniaiheista asiaa paljon nyt, niin mihin se kannattaisi, niin tietysti perusliikkeisiin puhuttiin paljon, että perustaa, mutta jos joku haluaa, vaikka moni ihan haluaa opetella myös niin kuin säkin, ja niin kuin itsekin miettinyt, että rakentaa omaa reeniä, niin miten sä niin kuin neuvostis, jos joku vaikka
ajattelin, että miten mä tekisin reeniohjelma itse, niin mitä saa lähteä sitten siihen? Joo, onko melkoisen laaja kysymys, koska se voi tietysti kuitenkin treeniohjelma on niin kuin satoja tai tuhansia erilaisia tai erilaisia mahdollisuuksia toteuttaa. Sitten kyllä, kyse tietysti tavoitteista ja taustasta, ja ennen kuin mä lähden tekemään kellekään treeniohjelmaa, niin mun täytyy tietää, mitä se on tehnyt aikaisemmin, minkälainen ihminen, minkälainen vaste silloin treeniin ja miten se syö ja kaikki muut. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti kyllä niin kuin tietysti se, että se on niin kuin, siellä on se perusajatus, minkä käytiin jo monen kertaan läpi, että siellä on joku perusliike pohjalla pidemmällä tavalla ja volyymiä perään, niin tuleeko se sitten kahdesti viikossa lihassa, tuleeko se kerran viikossa lihassa, se taas riippuu sitten siitä, että minkälaisessa vaiheessa harjoittelua mennään, että ja niin. Minkälainen ihminen siellä oli, minkälainen treenitausta, minkälainen kokemus, miten se on hermottunut se lihassa, kuinka monta vuotta se on treenannut, miten se treeni otetaan vastaan. Että se on niin kuin monesta asiasta kiinni. Mitä vähemmän treenannut, sitä useammin tietysti lihasta voidaan treenata. Mitä pidempään on treenannut, mitä paremmin lihas on hermottunut, sitä harvemmin sitä tarvii treenata, koska se rasittuu niin paljon rajummin. Jos ehkä silleenpäin miettii sen tuossa, kun tuo menee laajaksi tietysti silleen, mutta jos miettii sen silleen, että jos sanotaan, että edistyneellä on heikko lihasryhmä, niin miten sä niin kuin lähtisit sanoa, että sulla on kilpailija, se, sillä nyt on vaikka määrittelemätön lihasryhmä, että tuo on yksinkertaisesti huono kisalavalle, niin miten sun mielestä se lähestymistapa? Tietysti hermotuksen kautta. Tietysti, totta kai, että pitää osata treenata sitä lihasta, koska hirveän useasti valitettavasti, vaikka olisi kokeen jotakin jo kilpailijoitakin, niin kyllä. Joku lihas on niin kuin huono, niin se ei joudukaan siitä, että se ei vastaisi siihen treeniin, vaan se joutuu siihen, että sitä ei osata treenata. Että totta kai pitää oppia rasittavan tekemään liikkeet niin, että se tehdään sillä kohdelihaksella. Se on lähtökohta totta kai, mutta kyllä sitten, jos tämä puoli on kunnossa, niin se on se yleensä niin, että siellä on yksi tosi semmoinen päätreeni sille lihakselle, kova treeni. Sitten on toinen semmoinen vähän aktivaatiotreeni, jossa sitä hermotusta vaan otetaan, mutta ei voi kahta semmoista älyttömän kovaa treeniä. Siitä ei palaudu, ei voi sanoa, että ei kukaan, mutta aika harva palautuu. Mutta semmoinen aktivaatiotreeni, volyymitreeni, mistä sen haluaa sitten sanoa, pumppitreeni tai niin, vähän pienemmällä volyymilla ja semmoinen, että toinen ärsyke sinne viikkoon. Kyllä se sen toisen vaatii sinne silloin yleensä, jos se vaan on siitä, että liikkeet tehdään kyllä oikein ja kaikki, mutta ei silti kehity, niin sitten se täytyy vaan lähteä hakemaan sitä hermotusta paremmaksi, hakemaan sitä ärsykettä paremmaksi, jotta se menee sinne. Mä aina sanon, että jokaisen lihas kasvaa, kun sitä vaan niin kuin tehdään asioita oikein. Ei ole semmoisia, niin kuin, että ei mulla kasva ojentaja tai ei mulla kasva pohkeet. Kyllä varmaan kasvaa, mutta se voi vaatia töitä paljon enemmän kuin joku toinen lihas taas sitten se huono lihas. Se vaatiikin. Niin pitää panostaa ja priorisoida. Ensimmäisenä siellä treeni esimerkiksi, jos joku vaikka selkä on huono, niin se on viikon ensimmäinen treeni. Viikonloppu jälkeen, kun ollaan kaikkein fresseimmillään, niin se on siellä ensimmäisenä aina. Se, ja jos sitten joku treeni jää väliin, niin se ei koskaan jää se huono lihasryhmä väliin. Ja se on monista että monia tämmöisiä niin kuin tärkeitä juttuja. Itselläkin on ollut sille, että sitä kehoa on viety eteenpäin, niin joku on ollut puutteena, niin sitten se on tehty hyväksi se lihas. Se niinku on priorisoitu. Pohkeet on varmaan se yleisin. Miten no se on se yleisin, sanotaan, joo. Että kisaajilla, todella monella kisaajallahan on huonot pohkeet. Niin kuin siis kisaamattomillakin, mutta pohkeet on varmaan se yleisin. Siis se on varmaan semmoinen, kyllähän ne kasvaa, mutta se on oikeasti geneettisesti todella vaikea saada. Mutta miten se, jos sä mietit silleen, niin jos sanotaan, että paskoista pohkeista on tehty paremmin. No minä olen tehnyt sen. Mitä sä oot niin pohkeethan on semmoinen niin sanottu geneettinen lihasryhmä. Kyllä. Ne voi olla jumalattoman kokoista, vaikka sä oot tehnyt oikeastaan ikinä niitä. No silloin sulla on genetiikka, sulla on, ne pohkeet on hyvät, sun ei tehdä oikeastaan mitään. Kyllä. Sitten on se toinen pää, että ei ole sitä genetiikkaa, niin sitten se vaatii ihan hirvittävästi työtä, että ne kasvat. Mulla oli tietysti ohuet ja huonot pohkeet aikanaan, ja tein niistä 20 vuoden aikana tein niistä mun vahvuuden. Mulla oli tosi kovat pohkeet, mutta se vaati ihan tolkuttomasti töitä, aivan tolkuttomasti. Aina kaksi kertaa viikossa ja aina ensimmäisenä treenissä. Ja aina niin kuin kaikki liikeradat, venytykset, lihashuollot, kalvovenytykset, kaikki piti olla kunnossa. Mä tein tosiaan 20 vuotta töitä, mutta niistä oli mun vahvuus. Niistä tuli hyvää. Joo, niistä tuli oikeasti hyvää. Ja ne oli ihan paskat suoraan sanottuna, siis mutta että on ihan turhan, mä en koskaan niin kun mennyt sen genetiikan taakse piiloutumaan, mutta jos nämä on geneettisesti huonot, niin sitten tehdään 10 kertaa enemmän töitä ja panostetaan ja käytetään aikaa siihen, kyllä ne sieltä tulee. Kyllä. Se vaan jokainen, se pitää priorisoida, ja niin ihan se tuli. Mikä siinä oli niin kuin tekniikoissa, jos miettii, että mitä sä lähit siinä? Tietysti liikeradat ja kontrolli. No se on tietysti pohkeessa tosi tärkeää, monia pointteja, tärkeintä se, että se
täyspitkän liikerata, semmoista nylkytystä ja tämmöistä, mitä näkee, niin sitähän nyt ei, se nyt on ihan selvää, että semmoisen humanopohjassa semmoisella kehity pitkät liikeradat, aina paino sen päkiän päällä, ei sinne ulkosyrjään, niin kuin se helposti kääntyy, että saadaan se kunnolla supistumaan. Ja aina ensimmäinen lähtökohta 70-luvulta saakka jo huomasin, kun huonot pohkeet, ja opin ja selvitin, että siellä on paksut lihaskalvot pohkeessa kasvun esteenä, niin jokainen sarjan väli käytetään siihen pohkeen venyttämiseen. Se on koko mun uran oli se aina, kun sarja, venytys, sarja, venytys. Tavallaan semmoinen fast care stretching, tämmöinen niin kuin lihaskalvon venytys, että annetaan, pistetään sinne verta ja taas venytetään, niin se pikkuhiljaa se lihaskalvo rupeaa antaa periksi, että tulee tilaa kasvaa. Ja pohkeet on aika ärsyttävää. Pohkeet on ärsyttävät, se on nyt tärkeää. Ja sitten tietysti se, että tulee, kun ne vaatii sen silloin, kun ne ei helposti kasva, ne vaatii sen 2 kertaa viikossa treenaamiseen. Että. Kyllä. Ja ne vaatii myös sen, että toinen treeni on isolla raudalla aina puhtaasti ja aina samalla tekniikalla, mutta isommalla raudalla ja toinen sitten vähän pienemmällä, vähän lyhyemmällä, vielä lyhyemmällä tauolla ja semmoista niin kuin enempi vielä pumppaavaa. Kaksi erilaista ärsykettä sinne ja kyllä ne sieltä tulee. Se voi vaatia vuoden, se voi vaatia 10 vuotta tai sitten 20 vuotta. Oletko sitä mieltä sitten tavallaan, kun on, jos sanotaan, että vaikka no joku iso lihasryhmä, selkäreidet on vaikka edistyneillä reenailla heikkous, niin, ja sitten on vastaavasti vaikka toinen iso lihasryhmä todella vahvuus, niin onko se, kannattaako sitä sun mielestä niin kun lähteä vähän niin kun kuormitusta siltä hyvin vastaavalta ottaa palautumisresurssien takia pois ja painottaa siihen toiseen? Miten no se nyt vähän riippuu sitten, että ei treenata ainakaan niin hirveällä volyymilla sitä hyvää lihasryhmää, mä enää treenata, vaikka se on kivoin treenata, kun se on kehittynyt, yleensä kehittyy se, mikä on kivoin treenata, kumma kyllä. Et sitä on kiva treenata, kun se kehittyy, mutta sitten täytyy niin kun olla fiksu ja vähentää sieltä, että pitää se niin sopivana ärsykkeen, että siihen ainakaan panosteta sillä tavalla, ja sitten taas kaikki paino sinne, priorisointikapasiteetti sinne huonommalle lihakselle, totta kai. Ja se koko homman ydinhän saada sitten sellainen paketti, ja sehän rakentuu pikkuhiljaa, milloin mikäkin, sitten tehdään sellaista paloista se keho, ja sitten siitä vuosien aikana rakentuu sellaiseksi tasapainoiseksi hyväksi fysiikaksi, että kyllä. Että se priorisaatio vaihtuu, se, mitä lihasta priorisoidaan, ne pohkeet itsellä oli aina sillä pohjalla, mutta sitten se muu oli aina se, mikä sitten milloinkin oli. Mites sä oot niinku Kehonrakennusliitossa mukana vieläkin siinä aktiivisesti tosi paljon, ja tuomaroit sä niinku kilpailuja? Mä lopetin silloin, kun mä aloitin valmennukset siellä 90-luvulla. 80 valmennusta mä otin 80-luvulla, jo 30 vuotta valmentanut yli, mutta niin kuin 90-luvulla sitten mä olin 10 vuotta me kierrettiin kyllä Haverisen Harin kanssa kaikki Suomen kisat, me oltiin aina tuomareja, me oltiin sen, kun se tavallaan se ketkä joka kisassa ainakin oltiin me tuomareina, niin tehtiin kauan sitä, mutta sitten kun rupesi tulemaan valmennettavia, omia valmennettavia sinne kisoihin, niin mä itse jääväsin itsenä, koska mä katsoin, että se on niin kuin väärin kaikkia niin kohtaan. En sillä, että mä vetäisin kotiin, vaan väivastoin todennäköisesti voisi olla toisinkin päin, mutta se, että ei tule puheita, että kai se nyt pärjää, kun se valmentaja on tuolla tuomaristossa, niin mä jättäydyin pois silloin jo, ja hallituksessahan mä oon ollut 90-luvun alusta saakka, niin kuin sanottu 30 vuotta Suomen Kehonrakennusliiton on hallituksessa, ja puheenjohtajana nyt onko nyt 9. vuosi menossa, taitaa olla, niin muista tarkasti jotain semmoista, niin siinä tietysti liiton toiminnassa vahvasti mukaan. Tuomarina en tosiaan ollut 25 vuoteen. Itse jättäydyin pois siitä hommasta. Enkä tänä päivänäkään, meillä on Kehonrakennusliitossa on Sauli Aitto ja on tuomarivalikunnan puheenjohtaja, hoitaa sen tuomaritoiminnan. Mä en siihen puutu, ihan ettei tule mitään puheita, että siellä puheenjohtaja puuttuu tuomioihin. Ei pääse kukaan sanomaan, että puututaan tuomioon, kun mä en olisi tuomaritoiminnassa mukana. Mä oon jättäytynyt siitäkin pois, ihan vaan sen takia, että ihmiset aina höpöttelee kaikenlaista turhaa. Niin, kyllä. Jos miettii sitä niin kuin tuomarin näkökulmasta, niin minkälainen sun mielestä on niin kuin semmoinen upea kehorakentaja fysiikka? Mitä sä näet siinä, jos sä mietit, että porukka talsii lavalle ja sä katsot, että perkele tuossa? Mitä no totta kai se yleisöllinen rakenne tietenkin, nyt se on se lähtökohta, että jos se nyt on, että siellä on kapea vyötärö ja kapeat nivelkohdat ja pyöreät lihakset, niin se on tietysti totta kai se lähtökohta. Se on hieno. Että se on hienon näköinen, ja sitten että se tiukkuu. Se nyt on se lähtökohta, pitäisi aina muistaa, että se, jos ei voi tietysti ihan näin jyrkästi sanoa, että tärkein ominaisuus, mutta kyllä semmoinen niin peruslähtökohta, että se pitää olla kunnossa, eli pitää olla kireä. Kyllä. Vaikka olisi miten hieno fysiikka, jos ei se ole kireä, niin se on melkein niin kuin autio periaatteessa, että kyllä se tiukkuus on se lähtökohta numero yksi, se pitäisi olla niin kuin aina siellä, olkoon sitten, niin kuin, sitten vasta ruvetaan katsomaan periaatteessa niitä muita. Pehmeämmät lähtee jo, niinhän se kansainvälisikin, jossa menee aina, että pehmeät lähtee saman tien, tai pehmeätkään, mutta vähän vajaakuntoiset lähtee saman tien, sitten ruvetaan katsomaan muita asioita. Kyllä. Tiukkuus on se
ykkösjuttu. Mitäs kireä pitää olla? Onko jos mietitään niin kuin fysiikossa yleensä, tietysti tasapainoinen balanssi on hyvä, mutta onko siinä jotkut lihasryhmät vaikka tuomarina, kun katsoo? Tietysti kun on selkäposeeraukset, että miltä se näyttää se takaketju yleisesti, mutta korostuuko siinä, kun ainahan sanotaan vaikka, että kovaa selkä pärjää kisoissa tai mallikkaat reijät? No, sillä tavalla, että jos se antaa kääntää sen näin päin, jos selkä on puute, niin todennäköisesti ei pärjää, koska siinä niin taka-asennoissa leveä selkä ja tuplat, niin jos se selkä ei ole kunnossa, niin sä hävit niin rajusti siinä, että et sen kisaa todennäköisesti voita. Niin. Harvoin voitetaan kisaa huonolla selällä, sanotaan näin päin. Niin, mutta ei mikään lihasyhmä ole sen tärkeämpi kuin toinenkaan, mutta näin päin käännettynä, niin se on kyllä ilman hyvää selkää, niin ei yleensä voiteta kyllä kisoja. Niin, että mitkä tuosta koska siinä tulee vaan se, niin ja sitten kun takaa kun väkyy selkä, niin siinä on vähän hankala, jos se on puute, niin kyllä siinä aika rankasti häviää. Niin, ja kyllähän ne varmaan niin kuin just takaketjussa yleisemmin on ne puutteet, jos miettii sitten, onko siinä sitten se, no vaikka sanotaan, että kun ei näe, mutta onko se sitten vaan, niin, en mä tiedä, onko siinä siis jotain tekemistä sen kanssa. Se on enempi tekemistä sen kanssa, niin kun tein sitten työkseen montakin vuotta tätä, niin eniten väärin treenataan selkeä. Selkeä on ehkä vaikein lihasyhmä treenata ja niin, hyvin pitkälle. Siinä on ensinnäkin se, että ei vaan osata treenata selkeä oikein, että se aktivoitus kunnolla. Kun tässä on kuitenkin kyse sen kohdeliaksen optimaalista väsyttämistä. Kyllä. Jos niitä ei osata tehdä, niin eihän se kasva, vaikka sä kävisit kuinka siellä salilla. Se on totta. Et se on sen ensimmäinen usein löytyvä syy, kun kokeneenkin treenaa jonkun jo paljonkin kilpailla. Ja menestyneenkin kanssa salilla katsotaan tekniikkaa. Eihän se nyt mene sinne päinkään. Se nyt on kehittynyt jollain genetiikalla siihen tiettyyn pisteen. Sitten jos sitä ruvetaan oikeasti rasittaa, niin sitten ruvetaan oikeasti kehittyyn. Että se on se yksi syy. Ja sitten toinen ihan selkeä syy, että mä en ole talalla ollut sieltä 70-luvulta asti yhtään kovaa, paksua selkää, missä alaläntsit on kehittynyt kunnolla. En ole nähnyt semmoisilla ihmisillä, jotka ei tee kovia soutuja ja maastavetoja. Se on totta. En yhtään. Taliolla ette kovaa selkää, vaikka treenaisit miten. Ei, kyllä se on yksi, mikä on ihan fakta. Että selkä kyllä on semmoinen, mikä vaatii ne perusliikkeet. Ettei se ole tällainen vaan, että siellä on vain tämmöinen leveä, vaan että se on semmoinen oikeasti. Niin ja pitkät selkä. Sitä ei tehdä millään taljahinkutuksilla, se on aivan varma. Niin, että siinä pitää olla lantiosaraana ja siinä pitää olla kannatusta. Kyllä, ja sitten kovia se vaatii kovaa rautaa. Niin, soutuin. Ja vähän semmoista ronskiakin tavallaan. Puhtaasti, mutta ronskisti tehty. Se on kyllä juuri näin. Se on toinen juttu. Sen takia selkä on monella puuttu. Kyllä me suoraan voin katsoa, kun laitetaan lainiin kilpailijat ja käännytään selkäposeras, vaikka anatominen asento takaa, niin siitä näkee kuka niitä kovia soutuja ja kuka ei. Saman tien voi sanoa, ja se menee ihan yksi yhteen. Ja korostuu varsinkin just kireenä kunnossa. Että rasvasenahan sitä ei niin huomaa, mutta kyllä se paksuus niin korostuu sitten varmaan sillä tavalla. Se paksuus nimenomaan, ja sillä se on se olennaista se paksuus, se alalätsi, alasalta saakka se selän kaaremuus ja se paksuus. Se kaikilla vastaa, kun reenaa kovaa. Kyllä se kaikilla vastaa, mutta kun ei usein ei teetä, kun niillä vaan kaikenlaisilla hinkutuksilla tehdään erikoisliikkeellä, puristellaan kaiken, niin heinä tulee tuntumaan joo, mutta ei saada koskaan kovaa selkeä. Niin, että sen ei varmasti hyvin näkee sitä, että tehdään taljan itkutuksia, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että ne kovat T-sout ja kulmasout ja veotkin käy jossakin määrin sinne. Niin, on kaikki oltava siellä, jos haluaa sen oikeasti paksun selän, että se on sitten totta kai tarvitaan myös niitä taljajuttuja, mutta ne on sitten niin kuin puhuttu sinne perään. Pohjalla pitää ne isot pääliikkeet olla, sitten vasta niitä hinkutuksia. Jos mietitään tähän loppukoonniksi semmoista, niin mihin suuntaan sä näet, että tuo laji on menossa yleisesti kehonrakennus, kun sä oot tuossa toiminnassa mukana, niin onko se tavallaan, miltä se tuntuu tällä hetkellä se lajihomma? Siis tämä tuntuu tosi hyvältä, että koko ajan kilpailijamäärät kasvaisi. Mennään tässä taaksepäin 7 vuotta, 8 vuotta taaksepäin, niin siellä oli kehonrakennuskilpailussa, SM-kilpailussa oli, saattoi olla pahimmillaan vaikka 25 kilpailijaa. Okay. SMissä. Nyt siellä on hyvä matka yli 100. Että niin kuin kehorakentajia, totta kai siellä on tullut uusia lajejakin, mutta ihan pelkästään kehorakentajien määrä koko ajan, niin kuin kilpailijamäärä kasvaa. Että se on taas niin kuin kokee uutta vahvaa nousua, ja se on joka vuosi tapahtunut tämä vahva nousu, ja se niin tavallaan se on niin kuin äärimmäisen hyvä suunta, että eihän kehorakennus koskaan häviä, niin kuin meillä on hashtagissa bodybuilding never dies, niin se on se, mistä kaikki on lähtenyt. Kaikki fitnesslajit on lähtenyt kehorakennuksesta. Kyllä. Ensin oli vain kehorakennus, sitten tuli fitness, joka rakentui sille kehorakennusliiton pohjalle, ja sitten se tuli vasta myöhemmin. Kehorakennus on se koko ydin, ja se ei koskaan tule häviämään maailmasta. Päinvastoin, nyt tuntuu
oikein hyvältä, että se kehittyy koko ajan, menee eteenpäin. Ja niin kuin meidänkin kilpailijamäärät liitossa, niin nyt tulee taas niin kuin huikeat kisat syyskuussa, kun on 9.9. nämä SM:t Tampereella. Niin tulee huikeat kisat, siellä on ennätysmäärä kisaajia ja siellä on alkaa kaikki lajit mukana ja siellä on naisissa ja miehissä, niin on hyvät lainit joka sarjassa. Jopa 70 on yli niin kuin finaalin verran kilpailta, mikä en muista koskaan olisi ollut. Sekin, niin kuin, että ne pienetkin sarjat alkaa sieltä nousta. Että. Tuleeko mieleen jotain semmoisia tavallaan, ketkä on käynyt aiemminkin, saattaa uusia tulokkaita, semmoisia, mitkä on niin potentiaalisia kovia nimiä nyt? Jos en mä rupea nyt liiton edustajalla nimiä kyllä sanoa. Parempi olla ihan hiljaa, että antaa tuomarit tehdä ratkaisut. Siellä on paljon kovia kilpailuja tulossa ja paljon semmoisia myös mielenkiintoisia ja uusiakin mielenkiintoisia nimiä ja tämmöisiä niin potentiaalisia, mutta ettei kun on tässä asemassa, niin en viitti lähteä nimeämään ketään. No se on totta, joo, ihan hyvä kanta tietysti, että tullut ajateltua. Mutta onko sulla jotain loppusanomisia tähän? Tuleeko mieleen? Paljon käytiin asiaa Reenistä ja sun historiasta. Tässä oli kiva höpötellä kaiken näköistä tarinaa. No. Mutta kerkeet säkin, sun piti Tampereelle olla tässä. Joo, mulla on Tampereelle päätyy lähteä. Mutta ei tässä muuta kuin muistaa, että treenatkaa kovaa ja syökää hyvin ja nauttikaa lajista. Se on tärkeintä, että tästä hommasta nauttii. Muuten tästä ei oikein taho pidemmän päälle tulla mitään. Että nauttii jokaisesta treenistä jokaisesta päivästä. Haastakaa itseäni niissä treeneissä. Kyllä. Se on se juttu. Haastaa jokaisessa treenissä. Otetaan kunnolla ne treenit. Ei vaan mennä suorittamaan, vaan haastetaan itse. Mennään eteenpäin. Tehdään progressiota. Kyllä. Ja se tapahtuu. Sillä tulee tulosta. Ja lopuksi haluan kuitenkin suokin kiittää. Nimenomaan niin kuin itse näihin podcasteihin haluan tuoda, niin kuin sullekin sanoa, että sitä niin kuin vähän sitä lajikonkariakin paljon tuonne, mitä on paljon porukkaa semmoista, kenellä on hyviä tarinoita, niin kuin sulle, niin ne on hauska tuoda. Joo, niitä olisi kuinka paljon. Mä tykkään kuunnella niitä, ja se on sitä, säkin oot sitä niin kuin, tavallaan ikäluokkaa, mitä niin kuin, just kun itse on ruvennut lehtiä katsoa, niin se on kivaa katsoa. Mun mielestä se on hauska kuunnella, ja tavallaan sitä, kun voi silleen samastua, kun on seurannut nuorempana, ja ne jää jotenkin mieleen aina, että kun säkin oot kilpailla, niin. Se on hauska sillä lailla tehdä. Mutta toivottavasti tykkäsitte katsoa podcastia, siinä oli Halosen Matti vieraana, ja kiitoksia Matille. Kiitoksia. Tämä tässä. Tämä oli hyvä. Yes. Kiitos, moi. Moi.